kierrokselle. Vielähän tuonne Kätskämin paikoille, sopiiko Matti? Kuuluu aika hyvin, sulta tulee kaikki jäänyt. Mä alkan... Joo. Mulla on Luhoksen kunnan mainos, kun ne tarvitsis sponssaa mua, niin... Joo, se saa mä olla se. Ruveta, mä en jaksa ruveta säätää, mutta tota... On ollut tästä mainos. Tästä kuuluu tosi hyvin, niin sulta hyvä. Kuuluu ne äänet. Hyvä juttu. Ja tuota... Ei kai siinä, lähdetään rokkaa. Soita, jos tulee asiaan. Mie en kuule sinua. Nosta Matti kättä, kun saa alkaa poriisa. Hyvä. Tervetuloa tänne Live-urheilua-kanavan lähetykseen ja Oulun Hiiroseen. Täällä on nyt lauantaina 9.7. Junior Tour, SFL Junior Tour. Ja tämän kisan ja tapahtuman on järjestänyt Oulun Frisbee-seura. Ja täällä on pelattu aamulla jo yksi kierros. Eli avauskierros ja nyt kello 14, eli noin 4 minuutin päästä starttaa sitten finaalikierros ja te pääsette Live-urheilua kanavan kanssa seuraamaan finaalikierroksen alle 19-vuotiaiden poikien kärkikorttia, jossa pelaa Pyry Kilpeläinen, Valdemar, eli Valde, Wittgren, Leevi Mylly, paikallinen nuori herra, Iikka Tuomela sekä Miika Marin. En tiedä onko Miika sukua kenelle, mutta joo. Tosiaan meillä oli tarkoitus aamulla jo kuvata ensimmäistä kierrosta, mutta siellä oli tämmöisiä ikäviä onnettomuuksia tapahtui aamulla, niin teurastaja ei päässyt Hiiroseen sitten silloin. Mutta niistä on selvitty, eikä siellä ihmisille mitään isompaa ja vaarallisempaa sattunut, mutta semmoinen pieni aksidentti sattui, ettei heti päästy aamusta striimaan, niin päästiin kuitenkin nyt tähän iltapäivän finaalikierrosta sitten striimaamaan ja päätettiin tuossa Live-urheilukanavan kanssa, että kuvataan sitten tätä alle 19-vuotiaiden poikien kärkikorttia, koska se on varmasti se, mitä katsojilla kiinnostaa. Aamulla olisi kuvattu kaikkia heittäjiä ykköstiiltä, jolloin kaikki osallistujat olisi päässeet mukaan videolle ja lähetykseen, mutta se jäi valitettavasti toteutumatta. Täällä on heitetty hurjia tuloksia aamulla. Kärkitulos oli 10 alle ja 18 väylähän täällä normaalistikin pelataan niin kuin pelataan nyttenkin.
Ja holareita nähtiin muun muassa 3 kappaletta. Kaikki oli tälle ykkösväylälle. Tää väylälle tarvii varmaan tehdä vaikeutuksia näille nuorille koville junioreille, kun ne heittelevät ykkösellä pönttöön. Mutta vaikeutuksia ei tässä kisassa ole luvassa tälle väylälle kuitenkaan. Ja täällähän pelataan nyt kiinteä leiska, kiinteä hiirosen layoutti. Semmoisilla muutoksilla aikaisempaan, että tänne on Oulun Frisbee-seura rakentanut nyt uudet tiipaikat, kaikki 18 tiipaikkaa. Tänne on tullut 4 uutta maatiitä sekä lisäksi on rakennettu 4 lavatiitä. Elikkä junioritourin pelaajat pääsevät nyt pelaamaan siinä mielessä erinomaisista olosuhteista, että tiipaikat ovat... perjantaina, koska nythän lienee jo lauantai. Mutta tässä nyt sitten odotellaan tuota ykkösryhmän starttia, eli sehän on nimenomaan myös Metrixissä ryhmä numero 1, että starttaa väylältä numero 1. Ja niille katsojille tiedoksi, jotka tuli jo vasta myöhemmin tähän lähetyksen matkaan, niin tervetuloa tänne Oulun Hiiroseen Junior Tourin finaalikierrokselle, toiselle kierrokselle. Tämä toimii SM-karsintana ja täällä pelataan alle 19-vuotiaiden ja alle 16-vuotiaiden sarjassa. SM-kisapaikat. Eli tällä hetkellä meillä tässä kärkikortissa, alle 19-vuotiaiden kärkikortissa on 5 pelaajaa mukana ja sieltä lähtee Anoississa olevan pelaajan avaus ja tulee siihen noin, no ei ihan bullseyeihin, mutta tuommoinen 5 metriä korista. Ja se oli Pyry Kilpeläinen, joka heitti tämän avausheiton. Eli hän on, lähtee kärjestä tähän finaalikierrokselle ja pelasi 10 alle tuloksen. Ja siinä on sitten 5 tai 4 muuta kaverusta ihan heiton parin erolla ja seuraava heitto sitten tuleekin. Tulee pikkusen leveämpänä, mutta kikkaa siihen reilusti ykkösrinkiin kuitenkin ja arviota tuommoinen 7-8 metriä ja se herra oli Valde. Valde Wiedgren. Toivottavasti lausun suurin piirtein oikein tuon. Valden koko nimihän on Valdemar, mutta hänen kutsuman nimi on Valde, niin käytetään sitä tässä kisassakin. Seuraavana tulee Leevi Mylly, paikallinen heittäjä. Ja heittääkin sieltä eri kädellä näköjään, koska feirit oli edellä. Heittää tuommoisen kakkosrinkin. Menee vähän pitkäksi tämä avaus, mutta putilla ollaan. Sitten tulee Iikka Tuomela neljäntenä avaa ykkösväylälle. Tämä ykkösväylä on tämmöinen verrattain helppo, hyvä aloitusväylä. Pituutta alle 100 metriä, tuommoinen noin ehkä 90 metriä. Haasteena tuossa on muutama mänty, iso mänty ennen tätä korjaa, että niihin ei kannattaisi osua välttämättä, jos ei halua oikein pitkälle putille joutua. Ja sieltä lähtee Iikan avaus. Tulee leveänä, lähtee kiertämään noita koivuja ja osuu tähän viimeisiin koivuihin ja puttia jää tuommoinen noin 10 metriä. Ja sitten sieltä viimeisimpänä, mutta ei mitenkään vähäisimpänä, avaa Miika Marin oman pelinsä. Katsotaan, miten Miikan avaus sitten lähtee. Korkeana tuleeko tänne teurastajalle asti, ei sentään. Ja tästä jää puttia tuommoinen 10 metriä. 4 pelaajaa 5 on tässä kympiringissä ja yhdellä jäi sitten tuommoinen vähän pitempi putti kakkosringin puolelle. Ja tässä on ihan vieressä sitten kakkostie, jossa onkin jo nuoret herrat avaamassa uudelta teampadilta. Ja kakkostiillä kaverit tai pelaajat odottelivatkin, että ykköstiiltä avataan ensin heitot, jotta nämä heitot, jotka tulee tähän heidän välittömään läheisyyteen, niin eivät häiritsisi heidän avauksia sitten. Fiksusti pelattu siinä mielessä. Mutta jatketaan me tässä ykkösryhmän parissa edelleen. Ykkösryhmän tai kärkikortin pelaajat saapuvatkin jo tähän
ensimmäiselle korille ja siellä vähän katselevat, että kenellä, missä ovat kiekot ja kenellä on pelivuoro. Ja toki he myös odottavat, että tämä edellä menevä ryhmä saa pelattua omat heittonsa sitten. Ja ykkösväylällä on kaikilla viidellä pelaajalla mahdollisuus birdiin. Tehdään täällä pieniä audiovirityksiä vielä tässä vaiheessa. Sanopa tämä hetki odottaa. Odottakaa pieni hetki. Ja näin saatiin ykkösväylä sinne pelattua. Tuossa hieman tehtiin audio. Systeemeihin näihin pieniä muutoksia. Toivottavasti kaikki äänet sinne kuuluvat hyvin. Ei kuulu, niin sitten me vielä vähän säädän lisää ja laamme ne kuulumaan. Elikkä ykkösväylä tarjosi, kun tarjosikin näille herroille aloitusväylänä haastetta. Sieltä ei ihan jokaiselle pelaajille tällä kertaa birdia korttiin tullut. Se on jännittävä paikka lähteä finaalikierrokselle ykköskortista. Ensimmäinen putki voi jännittää hieman tavallista enemmän. Hienoja putkisuorituksia siinä toki nähtiin monta. Ja loputkin olivat niin sanotusti läheltä piti tilanteita. Ja sitten tullaan tämmöiselle helpohkolle kakkosväylälle, jossa on tuossa heti alussa on Mando. Sieltä lähtee leveänä Antsa. Tippu 3,5 metriä.
todella upea avaus sieltä. Ja ykkösvälillä Birdit otti Valde sekä Iikka ja lopulta pelaajille Paade. Tämä ensimmäinen avaus oli siinä Valden avaus, joka lähti. Ja seuraavana tulee Iikan avaus. Enemmän kulmaa sinne selkeästi ja pistää paremmaksi tuohon noin 10 metriä. Hurjan hienoja avauksia kumpikin. Seuraavana Pyry Kilpäinen. Tässä on vaihtoehtona heittää joko oikean käden backhand anhaiser tai sitten kämmenheitto. Ja sieltä tulee kämmenheitto siihen noin 3 metriä. Todella upea avaus sekin. Seuraavana on Miika heittovuorossa ja viimeisenä Leevi tämän kakkosväylän. Miika lähtee kämmenellä sieltä selkeästi hakemaan avautta. Katsotaan miten Miika on tästä ainakin kulmaa ja tehoa. Holarin linja tippuu siihen puolimmattia korkeasta kippa. Arvioita tuohon kuuteen. Ja kakkosvääräkin avattua. Sitten on varmasti suut jatkut laajilla kahdissa. Pelattua avausväylä. Ensimmäiset putit ja päästy tämmöiselle ohkulle kotipuille. Niin. Pääsevät sitten keskittymään itse peliin, että varmasti nämä jännitykset kuluttaa energiaa. Ja meillä on tässä vähän semmoinen työjako Matin kanssa, että Matti kuvaa teille putit ja minä kuvaan täällä kätskämin puolella sitten selostukset ja muut. Yritän pysyä riittävän kaukana pelaajista, että he saavat rauhassa tehdä suoritteensa, etten häiritse heitä siinä. Ja sieltä kaikkien herrojen nimiä en vielä muista valitettavasti tässä vaiheessa kierrosta. Toivottavasti ne opin ennen kierroksen päättymistä. Mutta nyt on jokaisella putti kuitenkin tässä selkeästi ringissä. Ja sieltä lähtee ensimmäinen birdi. Tuulta täällä on hieman täällä Hiirosessa, mutta ei kuitenkaan, sanoisinko, että tuommoinen 4 metriä sekunnissa. Ja riippuu vähän väylästä. Toiset väylät on selkeästi tässä enemmän avoimella, kuten tämä ykkös- ja kakkosväylä. Ja tässä tuuleekin sitten enemmän. Osa väylistä on tuolla sitten selkeästi tuulen suojassa ja muutama metsäväyläkin täältä löytyy. Ja niin, sieltä myös Leevi Mylly painaa birdin. Ja lopulla onkin sitten nosto hommia siinä 3 metrissä kutakuinkin nämä loput herät. Elikkä voidaan todeta, että jokaiselle kärkikortin pelaajalle tähän kakkosväylälle birdikorttiin. Saa nähdä, jäävätkö nämä nuoret herrat kilisyttämään sinne ketjuja porukalla tämän Starframen kunniaksi vai ei. Arvelin, että eivät jää, eivät pidä paljon minään tätä birdisadetta. Ja seuraavana on kolmosväylä, mikä on tämmönen 100 metriä suora pilliväylä. Ja tässä heitetään tuommoisen puiden muodostavan muurin läpi. Ja siinä on selkeä aukko, mistä voi heittää. Yksi vaihtoehto on toki kiertää nuo puut yläkautta. Eli käytännössä oikean käden heittäjälle tuommoinen selkeä pysseheitto toimii myös hyvin tähän tälle väylälle. Haetaanpa täältä hyvä kätskämin paikka. Ja katsotaan samalla tästä vähän tulokset, mitä sieltä kakkosvälillä. Tosiaan oli kaikilla se birdi, niin heittojärjestys on sama. Ja sieltä avaa Valde Anössissä tämän kolmosväylän. Sieltä lähtee, olisiko joku midari. Hyvin tulee tänne päin. Tähän ringin reunalle, sanoisin. Jäi tuommoinen testeriputti, ehkä 90 metriä, sanottaisiko näin.
Ja seuraavana heittovuorossa on Iikka. Iikka heittää valitettavasti osuman tuohon koivuportin puuhun ja joutuu sieltä hakemaan sitten paaria skrämpläämään. Katsotaan, toivottavasti kuitenkin hyvä jatkopaikka. Ja minaria näyttää jälleen olevan ihan koria kohti. Ja puttia tähän jäi noin 6,5 metriä. Ja tämän upean avauksen suoritti Pyry. Ja seuraavana heittovuorossa on siellä Miika. Ja siinä käytiin kans hyvin lähellä niitä koivuja ja pikkusen tänne oikealle puolelle karkaa ja päätyy tänne korin takana olevan ojaan, mikä on inboundsissa. Mutta sieltä ei ne haastavampi putti. Ja jäi tuommoinen 90 metriä. Ja Leevi Mylly päättää tämän ryhmän avaukset. Leeville tämä on tuttu rata ja tuttu väylä, koska hän on paikallinen pelaaja ihan varmuudella. Sitä en tiedä, että kuinka usein Leevi käy täällä Hiirosessa pelaamassa, mutta ei varmasti ainakaan ensimmäistä kertaa ole. Pikkusen yli kääntää, olisiko midari, tulee tähän, laittaa CTP tähän 3,5 metriin. Olisiko ollut rokki, millä tämä avaus tuli, siltä se vähän näyttää. Kyllä se on Innovan rock. Ja vielä on yksi lähäri täällä odotettavissa. Elikkä muistaakseni toinen heittäjä, elikkä Iikka, joutui tuonne hieman vaikeuksiin vielä. Ja hänen kiekkonsa tarttui tuohon matkalla olevaan koivikkoon. Ja nyt tavallaan jännitetään sitä, että minkälainen heittopaikka sieltä Iikalle sitten jäi. Ja tuossa ojassa on ollut vettä. Ja tietenkin siinä on aina siinä mielessä se lostin pelko. Mutta nyt näyttää siltä, että herrat on kiekon sieltä löytänyt ja selvitään ilman lostia sitten. Losti tarkoittaa sitä, että jos kiekko katoaa, niin silloin täytyy palata edelliselle heittopaikalle yhden rangaistuksen kerran. Eli jos olisi tullut losti, niin hän olisi joutunut avaamaan uudelleen tiiltä ja olisi lähtenyt sieltä sitten kolmas heitto. Lähäri tulee vähän leveänä ja vähän pitkäksikin, mutta on tässä ringissä kuitenkin tuommoinen 8-9 metrin putti siihen jää. Ja siitä on hyvä jatkaa kyllä ja ottaa se paari sitten. Se on vähän testeriputti aina tuonne, jos ringin reunallekin päätyy, niin siinä on aina omat jännityksensä. Mutta kaikki putit täältä lähtee nyt kympin ringistä, tai ihan kympin ringin, ykkösringin reunalta. Ja poikien tehtäväksi jää sitten suorittaa ne 4 birdie-puttia luvassa ja 1 paariputti sitten. Valde taitaa aloittaa sieltä oman puttaamisen. Käy tarkistamassa vielä ketjut. Ketjut on vähän siellä solmussa, niin käy ne oikaisemassa. Olisi aina kohteliasta siinä vaiheessa, kun lähtee viimeinen pelaaja korilta, niin oikaisee ne ketjut jo seuraavaa ryhmää varten ja ajatellen. Mutta nyt Valden putti. Siihen jää nostopaari jäljelle sitten. Sieltä upea putti.
Ja mikäli katsojia tuli uusia tähän lähetyksen matkaan, niin olette Oulun Hiirosessa Junior Tourin Oulun osakilpailussa finaalikierros, jossa pelataan siis SM-kisapaikoista. Täällä pelataan kahdessa eri sarjassa alle 19-vuotiaat ja alle 16-vuotiaat. Ja kummastakin sarjasta on tarjolla 5 SM-kisapaikkaa. Ja ne paikat jaetaan 5 parhaan kesken siten, että myös tasasijoitukset pääsevät mukaan SM-kisoihin. Ja tässä on seurattu kärkikorttia, joka on nyt edennyt väylälle numero 4, joka on par 5, tuommoinen 243 metriä pitkä par 5. Ja tähän nähtiin aamulla jo muutamia ihklejä. En nyt muista kuinka monta, mutta joka tapauksessa muutamia ihklejä nähtiin. Siellä alkaa kärkikortti olla valmiina avauksiin. Sieltä ensimmäinen kiekko tulee tänne niin sanotusti sweet spottiin. Tuommoinen hieman ylikääntävä heitto nähtiin sieltä. Ja heittäjänä oli Pyry. Pyry Kilpeläinen. Ja seuraavana myös sieltä flippaa. Tulee tästä teurastajan päältä. Ja käy OB:lla, mutta tulee sieltä upeasti sisälle. Vihreä lippu. Siellä spotteri Jouni Holma näyttää vihreätä lippua ja se oli Valden heitto. Pitkä, komea heitto. Ja seuraavana on Leevi Mylly. Tähän tulee pikkusen liikaa nyt antsaa, mutta onneksi kiekko tulee tuolta koivikosta. Palautuu tuohon väylän reunaan, joten sitä vielä pystyy kohtuupaikasta jatkamaan. Tällä väylällä on yleensä haasteena se, että jos et ota tarpeeksi leveää linjaa tuohon oikean käden antsaheittoon, niin silloin heitosta tulee liian tiukka ja se päätyy noihin väylän oikealla puolella oleviin koivuihin. Ja nyt tulee leveämpi linja selkeästi. Ja tulee tänne täydelliseen sweet spottiin tuohon drop zonen viereen. Tässä väylällähän on mando tuolla noin 150 metrin kohdalta ja se mando tulee kiertää vasemmalta puolen. Ja seuraava heitto tulee isona antsana sieltä. Katsotaanpa onko siinä tarpeeksi vakautta. Kyllähän siinä on. Tämä oli kyllä hurjan hieno heitto ja todella pitkä. Heiton muoto oli täydellinen tähän väylään ja kuitenkaan riskeeraamatta mitään sellaista, että joutuisi tuosta vielä OP:lle tai johonkin hankalaan paikkaan. Todella upea heitto, riittävästi ilmaa alla, antaa kiekolle mahdollisuuden myös feidata takaisin. Kyllä täytyy sanoa, että näillä nuorilla herroilla on melko isot lapaset. Ja sehän tarkoittaa tietenkin näin frisbeegolfkielellä sitä, että heitolla löytyy pituutta kuin pienessä pitäjässä. Ja yksi heitto sieltä vielä nähdään sieltä vähän etäämmältä korista, joka päätyi tuohon väylän oikean puolen koivuihin. Voidaan olettaa, että sieltäkin lähdetään kuitenkin hakemaan ihan distanseja tuonne korille päin. Jäädään tähän OP-rajalle kuvaamaan. Tällä väylällä löytyy monenlaista OP:ta. Niitä en ala selittämään, koska se olisi täys mahdottomuus. Helpompi myös näyttää kuvaa, mutta sitä nyt ei juuri tässä ole näyttää. Ja Leevi Mylly siellä taitaa olla heittovuorossa, jos en ihan väärin näe. Heittolinja tulee luultavasti suoraan tästä teurastajan päältä. Kyllä antsaa laitetaan riittävästi siihen. Ja heitto päätyy tuohon turvallisesti
väylälle. Edelleen ollaan birdie-paikoilla tuossa selkeästi, koska kysymyksessä on par 5 väylä, 243 metriä pitkä. Ja näillä herroilla heitossa on pituutta niin paljon, että he pystyvät heittämään sen kahdella heitolla tuonne korille. Ja tässä vaiheessa selostaja, eli teurastaja, lähteekin jo hamomaan tuonne korin läheisyyteen, niin saadaan tänne kätskämille sitten kenties näitä hienoja eagle-lähestymisiä. Ja sieltä ensimmäinen jo saa. Onko kakkosringin vähän ulkopuolelle jää, mutta on eagle-koitolla ja voidaan sanoa, että siitä on ainakin helppo birdin luvassa. Se on ihan varma. Ja seuraava eagle-lähäri valitettavasti pysähtyy tähän väylällä olevaan koivupuuhun. Ja siitä pystyy kyllä suorittamaan edelleen sen helpohkon birdin, mutta eagleen se vaatii jo pientä ihmettä. Ja nyt nähdään sieltä pitkää lähestymistä. Ehkä oli kulma sen verran haastava, että tuolta ei oikein eagle-paikoille päässä, mutta jälleen kerran helppoa birdia siitä pystyy hakemaan. Ja laskujeni mukaan sieltä olisi tulossa vielä näitä eagle-yrityksiä jopa kaksinkin kappalein. Ja seuraava heitto sitten tuleekin sieltä niin sanotusta sweet spotista, josta todellakin pystyy lähestymään tänne korille. Ja jos heitto lähtee halutusti, niin se tulee suoraan tästä kätskämin ja selostajan päältä. Paljon on hysseä, alivakaa kiekko flippaa hyvin yli. Ja tulee kun tuleekin tänne, no, ringin reunalle. Kakkosringissä kuitenkin ollaan. Eli tossa on kori ja kiekko on tuolla koivujen alla. Laitetaan vielä muutama metri taaksepäin, niin nähdään sitten loputkin lähärit tähän. Kori on siinä ja ryhmä on siellä. Näyttäisi siltä, että Valde lähtisi heittämään seuraava vai näinkö väärin. Kyllä minä näin väärin, siellä on Leevi Mylly seuraavaksi. On odotettavissa hyssää tänne korille. Toivotan, että Leevi saa siihen hyvät kulmat. Tuulta täällä ei ole paljon, niin siitä ei tarvitse kovin paljon pelaajien tänään huolehtia. Ja sieltä tulee Leevin lähäri. Upeasti tulee tähän korille, osuu melkein tuohon korin tolppaan ja jää tuohon 4 metriin. Siitä pitäisi olla Leeville helppoa birdia luvassa. Ja näin sieltä heittää myös Valde. Ja hän heittää melkeinpä tuon Leevin kiekon päälle omansa. Sama 4 metrin putti. Ja helppoa birdia myös hänelle luvassa. Pitkä käti sille tämä 243 metrin väylä on verrattain helppo birdittää. Ja vaikeutena siinä ehkä näille pitkäkätisille on se, että tiedossa on se, että pääsee myös eagle-paikoille hyvällä avauksella, niin tulee ehkä halu päästä sinne eagle-paikoille, vaikka avauksen jälkeen olisi vähän liikaakin matkaa. Ja silloin tiedetään, että jos liikaa yrittää, niin se helposti
pakka menee sekaisin. Ja sieltä myös birdipaikoille. Tehdään taas luvassa audio pois päältä. Siinä oli eagle lähellä, mutta lähellä ei lasketa. Ja näin sieltä kaikille birdit korttiin tältä par 5 väylältä 243 metriä. No niin, ja sitten lähdetään siirtymään tähän väylä numero 5, joka on taas tämmöinen niin sanottu hengähdysväylä sitten, eli kysymyksessä on tuommoinen noin 75 metrinen par 3. Väylän poikki menee OB, sieltä lähdetään hyssellä hakemaan. Tässä on selkeä hysselinen, jos vain käsi riittää pelautilla, niin ja näillä herroillahan se riittää, jos jollakin. Näin saatiin tämä väylä 5 avattua ja kyllä siinäkin osa pelaajista kakkosrinkiin, että ei se koskaan. Mutta väylän helppoudessa on aina se haaste, että
se ei pakota keskittymään ehkä ihan riittävän paljon, että tarvii heittää vaan se perushysse tai perus suora putteriheitto, niin siinä helposti unohtuu tehdä ne omat rutiinit ja muuta vastaavaa, ja siitä voi aiheutua se, että suoritus ei ole halutunlainen sitten. Mutta jokainen näistä nuorista herroista on kuitenkin birdie-putilla. Ja näillä kaikilla on tuo putti ollut hyvää. Ja jos ollaan kakkosringissä, niin eikä mitään tavaraa ole edessä, niin se on heille aina silloin birdie-putti selkeästi. Ja Leevi aloittaa siltä omalla putilla. Leevin avaus karkasi hieman pitkäksi tuosta tuonne nippanappa kakkosringin puolelle. Ja kyllä. Oulun frisbee-seuran nuori lupaus Leevi Mylly painaa birdin siitä pönttöön. Ja seuraava putti myös sieltä todella varma keskelle laitetta ja seilekko poimia matkaan sieltä. No nyt tulee työtapaturma siinä. Näytti siltä, että no, hyssessä meni vähän ja laitteen oikealta puolen laitteesta ohi. Toki ketjuja hipoi, mutta se ei paljon lohduta. Tälle väylälle ainoa tulos, mikä näille nuorille herroille kelpaa, on se birdie. Se on ihan selvä homma. Mutta saatiin tässäkin pieniä eroja sitten tämän ryhmän sisälle. No sieltä varma paariputti kuitenkin sisälle. Ja toivottavasti tämä väylä on sitten unohdettu. Ja sieltä vielä neljäs birdi tästä ryhmästä. Neljä birdiä ja yksi paari nähtiin tässä ryhmässä. Seuraavaksi edetään tämmöiselle noin 85 metriä pitkälle väylälle. Vai pitäisikö sanoa, että noin 85 metriä lyhyelle väylälle. Tässä on vaihtoehtoja. Väylän oikealla puolella menee OB-linja ja oja. Ja siellä on semmoinen lostin pelko. Mutta sieltä on ehkä se backhand-heittäjälle, oikeankäinen backhand-heittäjille se paras linja. Ja toinen vaihtoehto on heittää sitten tätä väylän vasenta reunaa pitkin. Oikeankäinen backhandilla sieltä voi heittää antsan, tai sitten oikealla kädellä voi heittää toki myös kämmen heiton. Arvelen, että tähän tullaan näkemään kaikkia näitä vaihtoehtoja. Elikkä tuota hysselinjaa nähdään ja myös tätä antsalinjaa. Nähdään kämmentä ja nähdään backeria kumpaakin. Näin uskallan olettaa. Jokainen pelaaja valitsee sen itsellensä vahvimman vaihtoehdon. Ja lähtee sillä sitten tätä väylää voittamaan niin sanotusti. Ja täällä Chase Gardner saakin pelattua tämän oman väylänsä loppuun, ja teurastaja yrittää jälleen kerran etsiä hyvän kätskän paikan. Olettaisin, että tuo kärkikortti antaa nyt rauhassa tehdä avaukset tälle tämän Chase Gardnerin, jotta he pääsevät tästä alta pois. Siellä vielä merkkaillaan tuloksia täällä Chase Gardissa. Itse en ole seurannut muita tuloksia kuin tämän kärkikortin tuloksia. Ja kärkikortin tuloksethan löytyy ja kaikki tulokset Disc Golf Metricsistä. Laittakaa Googleen haku, että Junior Tour 2022, ja sieltä teille tarjoutuu linkki tähän Oulun Hiirosen osakilpailuun.
Ja näin sai Chase Guard heitettyä omat avauksensa. Siirryn tähän tiin päälle hoitamaan Catscamin tehtäviä ja kärkikortin avauksia tähän väylälle numero 6. Ja siellä ensimmäinen heittäjä näyttää hakevan jo backhand linjaa. Ja se onkin luontevaa, jos heittää vasemmalla kädellä. Ja näin siltä tullaan kohti Catscamia. Heitto jää vähän liian matalaksi ja jää tähän kakkosrinkiin. Tästä on paha putata, koska tuolla korin takana on OB. Sitten lähtee Leevi Mylly sieltä kämmenellä hakemaan samaa reikä, mutta nyt vaihtuu kämmenheitoksi. Täällä on syytä olla kuvaajankin aina hereillä, että ehtii väistää kekkoja, mutta en usko, että se minua ihan tulee osumaan. Ja sieltä upeat skipit ja metriin. No, voiko tuota paremmin heittää? Leivin kämmenheitto saa hyvät skipit tuosta tien pinnasta ja pieni vaara siinä oli, että se olisi skipannut jopa tuonne OB:lle asti, mutta riittävät spinit, niin se pysäyttää sen kiekon. Sitten nähdään tämä toinen reitti, eli oikean käden backhand heitto. Ja se on nippanappa siinä, että jääkö se sisälle vai ei. Kiekko osuu tuonne väylän oikeassa reunassa olevaan oksistoon ja ottaa siitä vauhdin ja spinin pois. Ja myös seuraava heitto nähdään tuota oikean käden backhand hyzer linjaa. Ja se on nyt tiukempi linja. Ja tulee tänne ihan korin eteen noin 8 metriin. Ja nyt täällä on täällä yleisessä puistossa muitakin ulkoilijoita. Ja niinhän se kuuluu ollakin. Ja ryhmän heittäjät tietenkin odottavat, että tämä kävelijä pääsee turvallisesti ohittamaan tämän väyläalueen. Sää täällä Oulussa, Oulun Hiirosessa on ollut tänä päivänä aivan loistava. Lämpöä täällä on noin 22 astetta. Tuommoinen pilvinen sää, jolloin aurinko ei pääse porottamaan pelaajien nahkaa ihan karrelle. Tuulta täällä on verrattain maltillisesti tuommoinen 2-4 metriä sekunnissa. Ja sieltä tulee seuraava avaus ja kans pysähtyy tuonne lehvästöön ja jää tuohon kakkosringin ulkopuolelle selkeästi. Ja sitten sieltä ryhmä lähteekin lähestyyn tänne jo puttaushommiin. Siinä nyt nähtiin taas hajontaa aika paljon. Tässä teurastaja ainakin yllätti kovastikin tämä ryhmän heittojen hajonta. Toki se ei yllättänyt, että sieltä tuli monenlaista, teknisesti monta erilaista heittoa, mutta tavallaan väylä on kuitenkin aika lyhyt. Ja selkeästi tarjoaa siinä myös omia haasteita sitten. Mutta ei tullut Gimme Birdia oikeastaan tästä nyt kellekään muulle, kun Leevi Mylly on siellä ihan nostolla. Mutta muut joutuvat tekemään kovasti töitä vielä paarinkin. Sieltä hyvä layup ihan siihen korinalle ja siitä saletti paari korttiin sitten. Täällä vähän kiekkoa etsiskellään. Ja kakkosringin putti on täältä odotettavissa. Ja hyvä varma layup siitä. Siinä oli tosiaan haasteena se, että korin takana on heti siinä OP-alueet ja pieni katrolli siihen tai ilkeä skippi, niin sehän johtaisi tietenkin siihen, että sieltä tulisi aivan turhaa penaltia sitten korttiin ja sitä nämä pelaajat eivät tietenkään halua. Ja jälleen putti kakkosringistä ja siinä nyt nähdään se vaara, että kun kiekko menee ohi laitteesta, niin tässäkin oli vaara, että se olisi lirvahtanut sinne OP:lle, mutta pelaajan onneksi siinä oli pitkä heinä, joka pysäytti kiekon sitten hyvin.
Ja sitten sillä vielä ryhmällä on vuorossa Väylä, joka on täällä Hiirosessa perinteinen amatöörien pari sekä toki jakaa eniten tätä tulosta. Eli tämä on se niin sanottu tuloksen tappaja Väylä. Jos et tällä väylällä onnistu, niin luku voi olla karmea. Jos onnistut, niin luultavasti voitat fieldiä. Birdie on tähän väylään aivan loistava tulos. Ja paarillakin voi kävellä leuka pystyssä kohtaan. Paari on myös erinomainen suorite tälle väylälle numero 7, joka on noin 200 metriä vähän allekin. Par nelonen. Väylän oikealla puolella ja alussa on koko matka OB:ta, joka täytyy ylittää tänne OB:n takaiselle inbounds-alueelle. Ja mitä lähemmäs pääset korja, sitä helpomman lähärin saat. Ja todettakoon vielä se, että tässä ei ole koskaan helppoa lähäriä tarjolla, koska ennen korjaa on siinä puustoa edessä ja korin ympäröi myös OP. Ja sieltä lähtee Leivi Mylly, heittää tänne pitkän avauksen. Ja siellä Jouni Holma näyttääkin vihreätä lippua tietenkin. Täällä on mukavasti myös Oulun frisbee-seuralla talkoolaisia helpottamassa näiden pelaajien peliä sitten. Seuraava heitto, sillä haetaan jo todella pitkää heittoa. Osuuko Jounia? Ei. Ja vihreätä lippua. Nämä leiskautukset ovat pituudelta ainakin tuommoinen noin 140 metriä arvioisin, varovasti arvioituna. Seuraava heitto on vähän matalampi. Kiekko ei paljon flippaa, on riittävä vakaus. Ja tulee kans tänne ihan samaan paikkaan. Kaikki nämä kolme ensimmäistä vastuvat tulee tänne samaan paikkaan noin 140 metriä huudelle. Jokaisella heittäjällä on selkeästi ollut riittävästi hysseä ja riittävän vakaa kiekko, koska tässä on vaarana se, että jos kiekko pääsee flippaamaan eikä ja lähtee hyökkäämään liikaa yli tuon OB, niin silloin heiton pituus ei olekaan riittävän pitkä. Ja nytkin nähtiin tämmönen seuraavalla heittäjällä selkeästi vakaa kiekko. Heitti sen jo antsassa tuolta tiiltä, reilussa antsassa. Ja siellä se punnersi heiton loppuvaiheessa kiekko feidiin vielä ja tuli upeasti tänne CTP:nä tänne väylään. Ja vielä sieltä nähdään viideskin heitto sitten. Neljä ensimmäistä on saaneet suoritettua omat avauksensa upeasti. Tämä tulee kyllä nyt ehkä jopa pisimmälle kaikista. Jaksaako sisälle? Nyt kyllä joutuu täällä spotteri nostamaan punaista lippua. Tuossa nimittäin on tuossa OP-rajalla niin pitkä heinä, että se kyllä tehokkaasti pysäyttää nämä kiekot. Ja skipillä et sisälle pääse, paitsi jos on todella iso kulma siinä skipissä, niin silloin voi olla mahdollisuuksia. Mutta jos kiekko tulee vähänkään flättinä tuohon heinään, niin se kyllä pysähtyy siihenkin seinään. Että tässä täytyy olla tarkkana näiden avausten kanssa. Ja nyt tässä kisassahan tämä pelataan siten, että täällä on droppari, johon pelaaja saa sitten siirtyä, mikäli avaus ei päädy tuohon inboundsiin. Ja nyt sinne dropparille yksi pelaaja menee. Tätä kaukaa en nyt näe, että kuka hän on. Ja Metrixin tilastoja jos katselen, niin tilanne on se, että sieltä näen kyllä, kuka on heittänyt montakin heittoa, mutta heittojärjestystä en siitä pysty näkemään. Sieltä tulee upea lähäri tänne niin sanotusti sweetpottiin. Tästä on jo helppo lähestyä, helpohkoa lähestyä korja sitten ja lähteä vielä hakemaan sitä bogia. Koska nythän pelaaja on heittänyt kaksi heittoa ja hän sai yhden heiton rangaistusta, koska ajautui OB-alueelle, niin heittoja on siis suoritettuna jo se kolme kappaletta laskennallisesti. Ja lisäksi voidaan todeta, että tuosta on sen verran pitkä matka korille, että par 4 väylä kyseessä ja neljäs heitto lähtee, niin paaria sieltä ei voi odottaa hyvällä, niin kuin, hyvällä onnella ainoastaan. Käytännössä siihen vaatii vielä hyvän heiton, että pääsee tuohon korille.
puttaamaan sen bogin. Ja sitten näillä neljällä muulla heittäjillä oli niin hyvät avaukset, että he kyllä pääsevät kaikki sieltä yrittämään nyt lähestymistä korille, alle 100 metrin lähestymistä. Ja se tarkoittaa sitä, että he pääsevät sitten onnistuessaan tänne birdie-putti-paikoille. Tässä on tätä puustoa ja lehvästöä ennen tätä koria sen verran paljon, että lähestymisen kanssa saa olla huolellinen. Lisäksi tuo greeni on tuolla aika nopea. Ja jos sieltä tulee pitkät skipit, niin siellä odottaa OB-tikutus myös siellä korin takana. Ja OB-tä löytyy myös korin sivuilta kummaltakin puolella. Kysymyksessä on saari, koska tuossa on myös OB-oja välissä. Eli kori sijaitsee saaressa, voidaan näin sanoa. Ja Leivi Mylly aloittaa sieltä oman lähestymisheittonsa. Heittää kämmenellä. Ja tässä on teurastajakin juuri tässä kämmen linjalla, joten saa olla kyllä hereillä, että ei ole enää nokkaan kiekko. On ehkä liikaa nyt hyssejä, mutta pelastaako puusto? Tämä on siinä, että onko sisällä, ja Jouni Holmaselta meneekin katsomaan spotterin, että onko se sisällä vai ei. Joutuu menemään tuonne keppien taakse katsomaan linjaa, mutta nostaa vihreää lippua ja lopultahan ryhmä tekee sen päätöksen, että onko kiekko sisällä vai ei, mutta spotteri toki helpottaa heidän pelaajan peliä sitten ja päästää niitä paineita tarvittaessa ulos, että onko se sisällä vai ulkona. Ja sieltä tulee todella upea lähäri tuolta oikeaa reunaa pitkin päkkärillä sieltä ahtaammasta aukosta, mutta osuu hyvin siihen ja on siellä 5 metrin putilla sitten. Ja spotteri yleensä näyttää vihreää lippua, jos on siitä varma, että kiekko on sisällä. Jos se on epävarma, niin hän näyttää kumpaakin lippua. Ja jos on varmasti ulkona, niin totta kai silloin näytetään punaista lippua. Ja sieltä tulee kämmenheitto. Ja päätyy tähän saareen pikkusen vaarallisesti tuosta puitten vierestä, mutta on siinä noin kuudessa metrissä. Pelaaja varmasti pidätti hengitystä loppuun saakka, koska kiekko meni niin läheltä noita väylän vasemman reunan puita sitten. Sääskiäkin täällä tuntuu muutama olevan näissä paikoissa, missä ei ole niin paljon tuulta. Hiironen on perinteisesti alkuvuodesta aika märkä kenttä. Tänne on tehty paljon remonttia kaupungin toimesta ja sieltä tulee seuraava avaus selkeästi sisälle, mutta puttia jää se 10 metrin putti, ehkä 11 metriä jopa. Ja tosiaan alkukaudesta Hiironen on aika märkä, mutta loppukisästä täällä on mukava pelata, kun väyrät ovat kuivuneet ja kun ne ovat vielä niitettykin. Ja seuraava heitto tulee kämmenellä sieltä upeasti siihen 4-5 metriin ja spotteri sieltä näyttääkin vihreätä lippua iloisesti heiluttaen. Näin on kaikki pelaajat päässyt tähän putterinkin ja kaikki pelaajat ovat inboundsissa. Ja siellä vielä spotteri ohjeistaakin ryhmää, että tehkää vielä ryhmäpäätös tästä Leevin kiekosta, että onko se sisällä vai ulkona, mutta spottaajan mielestä se oli sisällä. Ja Matti jäi tänne kuvaamaan teille nämä putit ja itse siirryn tuohon väylälle 8, joka on tuommoinen seuraava väylä, tuommoinen 120 metriä par 3, joka tarjoaa taas oman haasteen. Erityisesti oikean käden kämmenheittäjille täytyisi heittää 120 metriä perille asti tai 110 metriä riittää, että pääsee sinne puttialueelle. Väylän sekä oikealla että vasemmalla puolella on OB:ta ja väylän muoto on nimenomaan tehty oikean käden backhand-heittäjiä ajatellen. Tai heillä se on helpompi. Eli tämä väylän muoto tavallaan on oikean käden backhand-heittäjän muotoisen hyssen heiton muotoinen väylä tai semmoisen ylikääntävän heiton, jos näin halutaan ajatella. Amatööreille haastava väylä tarvitsisi heittää 10 metriä päälle tuonne niin sanottuun saareen. Saarihan tämä ei ole, mutta korin muodostaa ikään kuin saarialueen. Ja
eläinen. Joten todella tiukkaa on tämän kärkiryhmän osalta ollut peli. Kortissa ei ole nähty vielä tähän mennessä yhtään bokia, joka kertoo erittäin hyvästä pelin laadusta. Paarejakin siellä on verrattain vähän. Suurin osa kortissa on birdejä. Toki nämä alkupäin väylät ovat verrattain helppoja tuohon väylälle 7 asti ainakin. Jotenka siitä ei ole muuta ollut odotettavissakaan kuin niitä birdejä. Siihen ne, nämä herrat sillä hyvällä suorituksella aina pystyvät. Ja, mutta nyt tullaan tähän väylälle 8, joka on 121 metriä pitkä. Ja sieltä ensimmäinen heittäjä mallaileekin jo oikean käden backhand-heittoa. Lähtee korkea heitto sieltä. Katsotaanpa, jaksaako se tänne saaren asti. Näyttää, että nyt kyllä joutuu taas ryhmä tekemään siinä tuomion, nimittäin se jää ihan tuohon OB-rajalle. Tästä on täys mahdottomuus sanoa, että päätyykö se sisälle vai ei. Ja seuraava heittäjä onkin heittääkin matalamman backhand-heiton sieltä, ja se jaksaa reilusti tänne korille asti, ja puttia jää tuommoinen kuitenkin kakkosringin putti siihen. Tässä nyt nähdään jo, että tämä ei ole mikään gimi. Birdi näillekään herroille, vaikka lapasta riittää, että he joutuvat tässä huolellisesti heittämään sitä ja hakemaan sitä oikeaa heittokulmaa sille kiekolle. Ensimmäinen heitto oli aavistuksen liian korkea ja siinä oli niin paljon hyssejä, että se ei ehkä ihan jaksanut perille. Tai sitten se on nippanappa justiin, se ylittää tämän OB-rajan. Ja sitten lähtee Leevi Mylly sieltä, heittää tuommoisen vakaalla kiekolla tuommoisen hysseflipin, mutta jaksaako se feidata? Se ei jaksa feidata, vaan se jää tuonne selkeästi väylän oikeaan reunaan pusikkoon. Ja nyt jää ryhmän tehtäväksi päättää, että missä kohtaa kiekko oli viimeksi inboundsissa. Ja tässähän on tie tuolla väylän oikeassa reunassa ja se tie on OB-aluetta. Ja nyt tulee tämä vasurin heitto. Tulee hysseflippi aika lailla tänne teurasta ja kohti. Ei jaksa feidata. Pituus on hyvä, menee vähän jopa yli koriin, mutta teurastaja seisoo tässä OB-rajalla, niin voidaan todeta, että se jäi tuommoinen 6 tai 7 metriä kuitenkin OB:lle. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä vasemman käden heittäjä joutuu kyllä palaamaan, ei saa kuin muutaman metrin tuosta tiiltä etua. Ja nyt tulee tiukasti, onko sisällä, kyllä. Oli korkea heitto tämäkin. Ja oli pieni pelko siitä, että jaksaako se perille asti, mutta siinä oli tarpeeksi ruutia takana, niin se päätyi korista. Noin 9 metriä sanoisin. Tässä välissä voitaisiin vilkaista nuo väylän 7 tulokset. Ne on sinne jo nyt jo kirjattu. Teurastaja ei nähnyt putteja, joten en niitä myöskään selostanut teille. Mutta näinhän siinä kävi, että siellä Iikka Tuomela otti birdin, Valde otti myös birdin, Leeville ja Miikalle paarit. Ja Pyry joutui tyytymään tuohon bokiin, koska hänen avauksensa meni siinä OB:lle. Ja nyt siellä mietitään, että mistä paikkaa nämä, ketkä päätyivät OB:lle, niin jatkavat sitten omaa peliänsä. Ja sieltä nähdään nyt vasemman käden backhand-heitto koko matka. Jälleen OB:n yli, lähtee hyssenä ja tulee tällä kertaa tuonne saareen. Puttia siihen jää kuitenkin tuommoinen kymmenisen metriä, jolloin täytyy todeta, että sehän tulee olemaan bogiputti. Todella todella tärkeä putti siinä mielessä. Ja mikäli se ei mene sisälle, niin täältä par kolmoselta olisi luvassa sitten 5 heittoa eli tupla bogia. Se ei varmasti miellytä pelaajaa. Mutta tässä ollaan keritty nähdä jo näiltä nuorilta herroilta erinomaisen hyviä putteja. Siellä vielä mietitään, että missä kohtaa Leevin kiekko on ollut viimeksi inboundsista, eli missä kohtaa hänen pelinsä jatkuu. Ja ryhmä päätyy semmoiseen ratkaisuun, että tuosta on vielä 40 metriä korille Leevillä nyt matkaa. Perus backhand lähäriheitto, mutta sekin voi tässä kisatilanteessa kärkikortissa osoittautua haastavaksi. Virheitä ei kestä tehdä.
terävästi lähtee, on vakaa kiekko ja sieltä pienet skipit ja päätyy tuohon 2-3 metriin. Erinomainen suoritus sieltä Oulun Frisbee-seuran Leevi Myllyltä. Ja sitten siellä ryhmä käy tarkkailemassa, että oliko tämä yksi lähäri, josta itsekin mainitsin, että oliko se sisällä vai ei. Tästä nyt en elekielestä ihan saanut selvää, että oliko se sitten sisällä vai ei. Mutta nyt nähdään pitkä putti. Väyläputti. Kakkosringin ulkopuolelta. Ja siltä se näytti, että ryhmä tuomitsi, että heitto oli ulkona. Harmin paikka. Näin se harmittaa varmaan pelaajakin, koska kiekko oli siinä todella lähellä, että se olisi ollut sisällä, mutta lähellä ei lasketa. Ja siinäkin putti niin lähellä. Ja päästä seuraamaan Matin kuvaamana näitä ykkös- eli kärkikortin putteja sitten, ja teurastaja lähtee tästä jo hiippailemaan tuonne väylän 9 kätskän paikoille. Väylä 9 on taas haastava, amatöörille haastava tuommoinen 130-140 metrinen par kolmonen. Väylän varrella on tämmönen puumuuri taas, josta löytyy aukko, eli se väylä, josta pitäisi pelata avaus tuonne korille. Ja tässä on nyt selkeästi vastatuuli, huomaa tällä väylällä. Ja se aiheuttaa omat haasteet totta kai näille pelaajille, että he pystyvät valitsemaan juuri oikean vakauksisen tai sopivan vakauksisen kiekon heidän heittonsa varten. Näillä pelaajilla kyllä heitonpituus riittää tuonne. Mutta kyllä he kisaavat siihen ihan rykästä, että pääsevät perille. Väylällä ei oikeastaan muuta haastetta ole. Kun tuo pituus ja se, että osuut siihen väylän aukkoon. Toki täällä väylän oikealla puolella, reilusti oikealla puolella on OB:ta tie. Ja sitten täällä korin takana on oja. Sitä en muista ulkoa, että onko se OB:ta vai ei. Mutta siitä ei sitten sen enempää. Ja näin siellä näyttää, että vielä viimeisiä putteja viedään, siitä siivotaan tämä väylä numero 8. Voitaisiin vilkaista sitten metriksistä tuloksia, että miten siellä itse kukin sitten suoriutui. Ja jos olet katsomassa tätä Junior Tourin Oulun osakilpailua Hiirosesta, Oulun Hiirosesta, niin muistahan laittaa tämä kanava, eli live-urheilua, myös tilaukseen. Sieltä löytyy semmonen tilaan nappi. Paina sitä, se ei maksa mitään. Ja siitä on hyötyä tälle kanavalle nimenomaan. Mitä enemmän tilaajia, niin luultavasti aina sitä parempaa sisältöä. Ja näin siellä onkin sitten ryhmä valmiina jo tiillä. Ja ensimmäinen avaus lähtee. Tulee tuommoinen hysseflippi. Upeasti tulee tänne korja päin. Ja päätyy tuohon 6 metriin. Olipa mahtava avaus. Todella upea. Ja seuraava heittäjä myös. Heittää. On vähän matalampi heitto nyt. Jää vajaaksi tuohon, mutta keskellä väylää. Sanotaanko, että helppoa paaria siitä luvassa. Birdia siitä ei saa kuin kovalla ja suurella onnella.
Ja seuraava heitto on siellä hysseflippiä tulossa. Ei ehkä flippaa ihan tarpeeksi tällä kertaa. Ja päätyy tuohon kakkosrinkiin. Kelpoavaus on sekin. Siitä pääsee jo birdiputtia yrittämään. Ja tämän herran nimen minä olen jo oppinut. Se on Leevi Mylly. Oulun Frisbee Golf-seuraan. Oulun Frisbee-seuraan edustava tulevaisuuden lupaus. Ja Leeviltä lähtee myös tämmönen hysseflippi. Nyt täytyy olla teurastajan tarkkana, ettei osu nokkaan. Siitä saa pitkästä ruohosta vielä pienet skipit ja päätyy tähän 10 metriin, eli ykkösrinkkiin. Siihen jää vielä pitkä putti, mutta siitä on birdi sitäkin herkullisempi putata sisälle. Ja seuraavan pelaajan heitto tulee tuolta koivunoksien läpi. Ja koivunokset tietenkin ottaa heitosta spinit pois ja vauhtia pois ja jää tuonne selkeästi väylälle. Eli se on jälleen birdi pelattu pois vaihtoehtoista siitä. Ja sieltä haetaan sitten sitä varmaa paaria. Ja näin sieltä ryhmä lähestyy tätä etuisin viimeistä väylää, väylä numero 9 koria. Ja siinä nähtiin muutama todella upea avaus tänne ihan ykkösrinkiin ja sitten jäi muutama avaus sillä tavalla, että oli vielä vähän parantamista. Yksi avauksista oli hivenen liian matala ja tuli liian nopeasti tuohon väylään ja yksi avaus osui tuonne väylän vasemman reunan koivunoksiin ja sen takia jäi sitten lyhyeksi. Ja sitten nähtiin yksi avaus, joka tuli tähän selkeästi kakkosrinkiin ja kaksi avausta on täällä ykkösringistä. Paras avaus jopa 6 metriä väylästä. Todella mahtava heitto oli se. Ja sieltä lähäri tähän noin 5 metriin. Ja sitten tulee vasemman käden kämmen. Ei vaan askel putti sieltä. Ja se on siinä kans 4 metrissä noin suurin piirtein. Ja nyt nähdään vielä nämä birdie-yritykset sitten. Yksi putti on luvassa kakkosringistä ja kaksi ykkösringin puttia sieltä on luvassa. Ja katsotaan tästä tämä kakkosringin putti ja sen jälkeen teurastaja siirtyy tuonne kohti väylää 10. Hyvä oli yritys. Leevin putti on hyvä ja keskelle laitetta. Aavistuksen korkealla ja kiekko tulee laitteesta ulos. Samaa reittiä kuin meni sinne sisällekin. Joskus puhutaan, että se on sylky. Mutta teurastaja on aina sitä mieltä, että jos putti ei jää koriin, niin putti ei ollut tarpeeksi hyvä. Toki aina voidaan syyttää vähän koriakin, mutta joskus käy hyvässäkin putissa niin, että se ulos sinne sieltä tulee ja silloin voi aina miettiä, että mitä olisi voinut tehdä toisin sen putin kyseessä ollessa. Tässä tapauksessa sanoisin, että vähän alemmas ja se olisi jäänyt sisälle. Mutta hyvä putti oli, tällä kertaa vain huono lopputulos valitettavasti. Purkataan vasta nuo väylän 8 tulokset vielä. Sieltä tuli Valdelle 3, 3 eli par. Iikka otti sieltä OB4. Pyrylle birdie upeasti sieltä. Leevi otti myös OB4. Ja Miikalle myös OB kautta tulokseksi 5.
No nyt saatiin vähän näihin tuloksiin eroa sillä tavalla, että Valde on siirtynyt johtoon. Ainakin tämän kortin osalta Chase Gardner ja muita en ole heidän tuloksia katsonut, mutta voidaan todeta, että Valde johtaa tuloksella 15 alle ja Iikka tuloksella 14 alle kakkosena, Yry sekä Leevi tuloksella 13 alle kolmantena, jakavat kolmossijaa, ja sitten viidentenä on Miika tuloksella 11 alle. Ja kunhan tuo ryhmä saa siirryttyä tähän väylälle 10, niin nähdään sitten etuysin tulokset, että mitä sieltä on tullut kierrostuloksiksi. Ja teurastaja on nyt tässä kymppitiin kohdalla menossa. Ja tästä vielä matka jatkuu tuonne Kätskän paikalle. Täytyy todeta, että kyllä on kovia poikia heittämään nämä kaikki. Teurastajalla ei olisi mitään jakoa näitä herroja vastaan. Mutta täällä me katsotaankin nyt tulevaisuuden ammattilaisheittäjiä. Ja teurastaja ei ole ollut hyvä edes menneisyydessä. Niin vertailukohdat kun on nämä, niin mitä muutakaan voi odottaa. Mutta jos katsojia on tullut tänne vielä kanavalle nyt lähetyksen aikana, niin tervetuloa seuraamaan live-urheilua ja teurastajan yhteistuotantona junioritourin osakilpailua Oulun Hiiroseen. Täällä pelataan finaalikierrosta. Tämä on kaksikierroksinen kilpailu, jossa jaetaan paikkoja junioreiden SM-kisoihin. Täällä on kaksi eri sarjaa, kahteen eri sarjaan ilmoittautunut pelaaja, nais- tai tyttöpelaaja, ei ilmoittautunut yhtään, mutta poikapelaajia kisaan ilmoittautui 88 kappaletta alle 19-vuotiaiden sarjaan ja alle 16-vuotiaiden sarjaan. Ja kummastakin sarjasta on tarjolla SM-kisapaikkoja kisassa viidelle parhaiten suoriutuneelle. Ja sieltä lähteekin väylän 10 avaukset jo ilmaan ja ensimmäinen avaus tulee tänne kakkosrinkiin. Väylänä tämä väylä 10 tarjoaa haastetta. Tämä on par 3 väylä. Pituutta tällä on reilusti toista 100 metriä ja lisäksi tässä tiin ja korin välillä on puustoa ja erityisesti täällä on tämmöinen koivumuuri edessä, jossa on kyllä pari isompaa aukkoa, mistä voi tuonne korille heittää ja lisäksi paljon pienempiäkin aukkoja. Eli vaatisi tuommoista terävää matalaa heittoa, jos haluaa päästä korille asti. Vaihtoehtona tässä on heittää myös rolleri ja lisäksi oikein vakaalla kiekolla pystyy heittämään oikean käden antsan tuolta kiertäen nämä koivut, mutta se on kyllä teknisesti erittäin haastava heitto. Leivi Mylly siellä mallailee jo kämmenheittoa seuraavaksi. Teurastaja saa olla jälleen hereillä, ettei se sun nokkaan. Ei tule teurastajaa kohti tämä heitto, vaan pysähtyy näihin koivun oksiin päätyen tämän koivumuurin paremmalle puolelle heittäjästä heittäjää ajatellen, eli tänne korin puolelle. Tällä välillä ei tulla kovin montaa birdia näkemään tuskin koko kisassakaan, koska tämä on niin haastava väylä. Juuri kun tämän pääsin sanomasta, niin siellä pannaan nostolle ihan korinalle avaus. Huhhuh. Tämmöstä en ole koskaan nähnyt tällä väylällä, mutta nyt olen sen nähnyt. Kiekko on tosiaan aivan korinalla. Todella todella upea avaus. Eli siinä nähtiin juuri se matala lujaa heitto, joka meni koko matkan niin matalalla, että se mahtui menemään noiden koivun oksien alapuolelta. Ja kuitenkin siinä jakso se heiton pituus tänne. Otti toki hyvät skipit tässä kakkosringistä aina tuohon korin alle asti. Mutta olipa kyllä upea avaus, todella upea täytyy näin sanoa. Täältä vielä, jos Matti vilauttaa tänne kuvaan, niin nähdään, että kiekko on ihan tuossa korin alla. Mutta sitten se tulee jo ensimmäinen lähestymisheitto ja lähdetään hakemaan yli.
näyttää siltä, että siellä mallataan hysseä yli tämän koivulinjan. Tuleeko se teurastaja kohti? Tulee se jonkun verran, mutta... Ja siitä vielä tuommoinen näppärä antiskippi. Eli kiekko osuu tänne puuston alle johonkin juureen. Ainakin semmoinen kumahdus kävi ja pomppaa siitä korje kohti. Ja 4 metrin putti siihen jää. Eli ei homma eikä mikään ottaa paaria siitä. Todella upea oli tuo lähäri. Lapasta kun riittää, niin voi heittää tämmösen korkeankin koivikon yli. Ja sitten siellä nähdään kämmenneppiä tuossa tuota koivun alta korja kohti. Pelaaja sieltä tähtää teurastaja ja laittaa tarpeeksi hysseä. Zone päätyy siihen 1,5 metriä. Ei vaikeuksia ottaa siitäkään paaria. Sitten Leivimyllyn askelputti tulee olemaan täältä 30 metrin hujakoilta. Ja sieltä lähtee spiniputti ja päätyy tähän noin 7-8 metriin. Toki olisi varmaan Leivi toivonut, että olisi mennyt myös lähemmäs, koska tästä ajaa vielä tuommoista jonkunlaista testeriputtia. Ja sitten birdiputti. Siellä oli pelaajan mielessä varmaan tuo takana oleva autti. Jotenka liian hyökkäävästi siihen ei uskallettu runata. Vaan jätettiin sen mahdollisuus, että jos putti ei osu laitteeseen, niin saadaan sitä se helppo paari kuitenkin ilman penaltuja. Ja siellä on Leevillä paariputti, 8 metrin testeri. Ja kyllä, varmaankin varmemmin sinne hyvään keskittymisen jälkeen. Ei kiirehdi, vaan ottaa sen oman aikansa, minkä tarvii siihen ja pistää keikon pönttöön. Ja sieltä myös paaria korttiin. Ja lisää paaria. Ja sitten sinne jää vielä tehtäväksi käydä tekemässä nosto birdie. Kyllä oli upea avaus. Tämä täytyy kyllä vielä kerran todeta se, että se oli upein avaus tälle Hiirosen väylälle 10, mitä teurastaja on koskaan nähnyt. Ja luultavasti upein avaus, mitä teurastaja tulee ikinä tälle väylälle näkemään. Tämmöistä täällä Junior Tourin osakilpailussa Oulun Hiirosessa. Seurataan kärkikorttia ja finaalikierrosta. Panoksena SM-kisapaikkoja junioreiden SM-kisoihin. Tämä sarja on alle 19-vuotiaat ja tarjolla on täältä 5 kappaletta paikkoja junioreiden SM-kisoihin. Ja lisäksi täällä pelataan nuorempien junioreiden sarja alle 16 tai alle 15-vuotiaat, jossa on myös 5 paikkaa jaossa sitten. 88 nuorta urheilijaa täällä tavoittelevat näitä SM-kisapaikkoja ja vuosi vuodelta se on haastavampaa ja haastavampaa. Frisbeegolfin taso on vuosien varrella noussut huimasti ja nyt ollaan väylällä 11 Hiirosessa, joka on tämmöinen niin sanottu saariväylä. Lyhyt väylällä ei ole pituutta edes 60 metriä. OB:ta on joka puolella väylän oikealla puolella ja vasemmalla puolella ja lisäksi lyhyeksikään ei voi avata. No sitä tuskin näistä herrosta kukaan tekee. Sieltä ensimmäinen avaus tulee tähän, jää tuommoinen 8-9 metrin putti, kelpo avaus. Ja tosiaan tässä on haasteena se, että tässä voi helposti heittää pitkäksi. Tai jos laittaa liikaa hysseä, niin se menee oikean käden backhand heittäjällä tuosta nopealta greeniltä. Skippaa tuonne liikaa vasemmalle. Ja nyt nähdään tämä hysse, oikean käden backhand hysse. On pitkä nurmi, niin se hyvin toppaa tuohon ja tuohon jää semmoinen 6 metrin putti arviolta. Ja lisää oikean käden backhand heittoa tulee sieltä.
hyssänä tulee tiukka linja ja upeasti pysähtyy myös tuohon heinikkoon. Nyt näyttää, että täällä on heinä sen verran pitkä, että se on suosiollinen näille pelaajille, ainakin tässä väärällä numero 11. Ja edelleen oikeakäinen päkkärihetty. Ja nyt on levein, mitä on tähän asti nähty. On riittävästi ilmaa alla ja feidaa tuohon. Ja pysähtyy ihan paikoille. Kyllä se on tuo heinikko semmonen, että nyt se kyllä nappaa hyvin nuo keikot. Ei tarvitse pelätä skippejä. Jos ihan tuohon korinalle heittää, niin siinä on hiekkaa näköisellä kovaksi painunutta hiekkaa. Ja siitä tulee varmasti skippi. Eli tällä välillä ei kannata ihan korinalle heittää tiedoksi kaikille hiiroseen pelaamaan tuleville. Leivi laittaa tämmöistä tiukan hyssän ja se pysähtyy myös siihen noin 6 metriin. Kaikki pelaajat suoriutuvat tältä väylältä erinomaisesti ja kaikki ovat inboundsissa, mikä on tällä väylällä tärkeintä. Ja kaikki pääsevät yrittämään sitä birdia. Ja uskon ja toivon, että tällä väylällä lopputuloksena nähdään 5 kappaletta birdia tältä kärkikortilta. Kaikki nämä pelaajat sen ansaitsevat, koska avaukset olivat niin hyviä. Mutta aina niitä työtapaturmia voi tulla, ellei puttaa omien rutiinien mukaisesti ja keskity myös niihin helppoihin putteihin. Neurastaja lähtee tänne seuraavalle väylälle jo. Ja Matti Live-urheilukanavalta kuvaa teille kaikki putit. Seuraava väylä tarjoakin jo huomattavasti enemmän teknistä haastetta. Seuraavan väylän pituus ei ole mikään järin pitkä, vain noin 77 metriä par 3. Mutta tällä väylällä tulee enemmän tätä puustoa peliin. Ja väylän haasteena on selkeästi se, että saat sen oikean muotoisen heiton, varsinkin jos heität oikean käden backkäriä. Niin täytyy heittää riittävän tilan kautta se antsa sinne ja riittävän vakaalla keikolla, että se jaksaa punnertaa takaisin korille päin. Tässä tultaneen näkemään myös oikean käden kämmenheittoja. Ja totta kai näemme myös yhden vasurin heiton. Ja uskoisin, että sieltä tulee ihan tuommoinen vasurin hyssä heitto sitten. Mutta se jää nähtäväksi. Tässä on hieman haasteellista hakea tätä kätskän paikkaa, mutta eiköhän me sekin täältä löydetä. Tässä välissä tuloksia. Meillä on jo 10 väylän tulokset täällä tarjolla. Ja väylältä 9, siellähän pelattiin siten, että siellä tuli 3 paartulosta ja Pyry Kilpeläinen otti siellä upeasti birdin. Elikkä siellähän pääsi 3 pelaajaa käytännössä yrittämään ja puttaamaan sitä birdia väylällä numero 9. Yksi heistä onnistui ja 2 oli tyytyminen sitten paariin. Ja väylältä 10, ahtava par 3, niin siellä nähtiin 4 paartulosta. Ja Miika oli tämä herra, joka suoritti sen kaikkien aikojen upeimman avauksen siihen väylälle numero 10. Nosto birdi, todella mahtava, matala, luja heitto, joka otti lopussa vielä tuommoiset 10 metrin skipit siihen ihan korin alle. Ja sitten voidaan vielä katsoa, että tuliko väylälle. Täällä kovasti refressejä painaa, mutta ei ole vielä metriksissä väylä. Mutta siirrytään tähän väylälle 12. Otetaan tänne kätskämit sitten kohillensa. Täällä on jälleen näitä kävelijöitä. Liikuntakaupunki Oulu, täällä riittää monenlaista harrastaa liikuntaa frisbeegolfin lisäksi.
Ja väylältä 11 on nyt tulokset näkyvillä Disc Golf Metricsissä ja siellä Iikka on tehnyt, Iikan putti ei ole mennyt tällä kertaa sisälle. Ja Iikalle on tullut sieltä par tulos, muille pelaajille birdie väylältä 11 ja nyt väylältä 12 ensimmäinen avaus. Lähtee päkkärillä, tulee tästä teurastajan yli ja päätyy tuohon noin 8 metriin. Kelpo putti, kelpo avaus korjaan. Kelpo avaus. Ja seuraavana nähdään edelleen tämmönen oikean käden antsa, backhand antsa. Tiukempi kuin edellinen heitto ja päätyykin vähän enemmän tuonne oikealle. Kuitenkin siinä ihan ringissä ja jälleen tuommoinen 8 metrin putti arviolta. Siinä oli jo niin tiukka linja, että se, siinä oli vaarana, että se olisi osunut tuohon väyläkoivuun. Ja katsotaanpa mitä se on seuraavalla. Seuraavaksi nähdään jälleen kerran backhand anhaiser. Kiertää upeasti tuon koivun kiekkoon vähän vakaampi ja feidaa siihen ihan käytännössä nostolle noin 3 metriin. Todella mahtava avaus. Oikein smoothi heitto kaiken kaikkiaan. Ja sitten tulee neljäs backhand anhaiser. Ei nähty yhtään oikean käden kämmenavausta tähän. Hieman olen yllättynyt siitä. Mutta nämä pelaajat pelaavat tietenkin omilla vahvuuksillansa. Ja Leevi heittää sieltä myös tuommoista vakaata, olisiko midaria. Ja Leevillä oli pelikirja siihen, että heitetään tuonne koivunoksiin ja annetaan kiekon pysähtyä. Ja se pysähtyykin upeasti siihen arviolta 4 metriin. Ihan tarkkaan en nähnyt sitä kiekon loppusijoituspaikkaa. Sitten tulee vasurin heitto. Ollaanpas hereillä tässäkin. Teurastaja on tosiaan tässä ihan korilinjassa käytännössä. Ei se mikään vasurin heitto ollut. Kyllä se oli ihan oikean käden väkkäri sekin. No, ei se mitään. Ja sovitaan taas niin, että Matti hoitaa teille putit sinne kotikatsomoon ruuduille ja teurastaja lähtee kohti väylää numero 13, joka on tämmönen lyhyt par nelonen, jossa on mandoväylön oikeassa reunassa. Se täytyy kiertää siis vasemmalta puolen. Ja tässä olisi hyvä avaus semmonen 90 metrinen suora heitto, jolloin pääsee eagle paikoille. Ja toki tässä väylässä oikean käden kämmen heittäjillä on sitten tarjolla myös mahdollisuuksia hakea tuonne ihan korillekin asti. Vaatii toki täydellistä onnistumista. Mutta taas sitten oikean käden backhand heittäjille on se hysseflippi tai jopa tuommoinen antsaheitto mahdollinen. Mutta tuon mandon jälkeen, jonka te tulette sitten näkemään. Siihen ei ole näitä. Tästä mannosta kun mennään eteenpäin, niin se kapea se tila ja menee ahtaammaksi. Joka tapauksessa on helppo kappaleen. Kuin birdie. Mutta ei sitä sitä birdia joka kerta saa, vaikka haluaisikin.
Matin kameralla on aika paljon välillä. Ja sitten tässä äskenkin oli myös puustoa siinä jonkun verran esteenä, että se aina myös ehkäisee tuon signaalin kulkemista ilmateitse. Täällä kärkikortti joutuu vähän aikaa nyt odottelemaan. Siinä ensinnäkin edessä menee tämä Chase Card, joka ei ole vielä tätä väylää 13 loppuun. Ja lisäksi heidän edellään vastaan tulee siinä jo kakkos Chase Card. Jotenka pientä odotusta. Ja tuossa tänne metsään kun tullaan, niin täällä on yleensä myös kosteampaa. Ja sehän tarkoittaa näin kesällä sitä, että täällä on luultavasti myös ystäviämme sääskiä enemmän kuin tuolla avoimilla väylillä. No, teurastaja tuli jo tähän metsään, niin täältä kyllä montaa sääskiä vielä löytynyt, mutta ehkä niille kelpaa paremmin näiden nuorten miesten veri sitten. Tiedä häntä. Mutta ennen kuin tässä pääsee tämä kärkikortti avaamaan, niin kurkataan vielä tulokset tuolta väylältä numero 12. Eli siellä oli Valdella, Birdie sekä Iikalla myös Birdie ja lopuille pelaajille Pyrylle, Leeville ja Miikalle paarit korttiin. I was keeping up with you and hoping you would know all the people we encountered, darling, they were stepping stone. Väylän loppu, joten teurastaja siirtyy tänne parhaille mahdollisille kätskän paikoille ottamaan näiden kärkikorttiheittäjien heitot sitten vastaan. Ja sieltä onkin ensimmäinen heittäjä valmiina, lähtee backhand. Hysse flippi lähtee kyllä ihan hyssänä ja flippaakin. Ja tulee tänne melkein teurastajalle asti. Voidaan sanoa, että melkein sweet spottiin. Tuosta vielä 6 metriä eteenpäin, niin se olisi ollut tässä sweet spotissa. Nyt ei kuitenkaan ihan siihen päästy. Tuolta kyllä löytyy rakoja, mistä kämmenelläkin pääsee näppärästi lähestyy toria. Sitten lähtee selkeästi leveämpi hysse. Mitenhän nyt taisi kyllä käydä niin, että meni mandon väärätä puolen valitettavasti tämä heitto. Se tarttuu siinä mandopuun oksaan ja kimpoaa siitä mandon väärältä puolen, joten luvassa on penaltia korttiin ja peli jatkuu dropparilta, joka on tuossa välittömästi mandopuun läheisyydessä. Ja siellä onkin seuraava heittoja valmiina. Vasemman käden heitto lähtee. Tulee jopa pitkäksi tänne. Kyllä, se on semmoinen 110 metrin heitto about arviolta. Ja voisin sanoa, että meni jopa tarpeettoman pitkäksi, koska tuolta ei ehkä ole paras mahdollinen paikka lähestyä, koska siellä on sitä puustoa sitten taas enemmän pelissä kuin mitä tässä, missä on kamera meillä tällä hetkellä. Ja seuraava avaus sieltä myös kiertää mandon oivallisesti, mutta jää vähän lyhyeksi, mutta siinä on ihan hyvä linja kyllä jatkaa tuohon vielä birdie-paikoille. Ja sitten nähdään vielä Leevin heitto sieltä. Leevin mylly virittelee sieltä kämmenheittoa, oikean käden kämmenheittoa. Eli haetaanko sieltä ihan tuonne korille asti ja sitten lähtee matalana. Pikkusen ehkä flippaa yli, suorittaa mandon upeasti, mutta kiekko päätyy sinne väylän oikeaan reunaan. Jos oikein näin, niin sinne ojaan. Ja sieltä nyt ei ole parhaita mahdollisia lähestymispaikkoja. Toki sieltä paarin pystyy pelaamaan vielä helposti, mutta tällä väylällä, niin kuin sanottua, niin se mitä näillekin pelaajille kelpaa, niin on birdie. Ja birdie tässä lähdetään selkeästi hakemaan. Väylällä ei ole pituutta muistaakseni kuin se 143 metriä, tai sitten jopa voi olla niin, että vain 130 metriä. Mutta eli kysymyksessä on siis lyhyt par nelonen, mutta verrattain puurikas väylä. Ja sitten nähdään tuolta dropparilta oikean käden kämmenheittoa, kämmenlähäriä tuonne kurja kohti. Hyvässä kulmassa lähtee ja löytää hyvin sen väylän sieltä. Ja ihan tuohon, mitäs tästä nyt jäi matkaa, alle 3 metriä korista. Todella hyvä heitto sieltä dropparilta. Ja sehän oli kolmas heitto. Ja laskennallisesti kolmas heitto, koska kaksi heittoa plus penalti. Niin siitä pelataan vielä paari sitten. Eli voidaan todeta, että
helppo paari nelonen, jos dropparilta vielä paarin ansaitset. Nyt täällä ryhmä vähän miettii, että kenen heittovuoro siellä on, ja sieltä upea lähäri siihen metriin. Kyllä näillä pojilla tämä lähäripeli toimii tosi hyvin selkeästi. Sieltä lähdetään vähän leveämmän linjan kautta hakemaan ja kiekko päätyy kakkosrinkiin, eli siihen jää vielä tekemistä selkeästikin vielä. Ja seuraavana siellä Leevi, lähteekö askel putilla hakemaan korille? Siltä näyttäisi. Matkaa on yli 30 metriä, melkein 40 metriä. Ja kyllä se sieltä hyvin päätyy siihen 6 metriin. Ja sitten täällä etsitään vielä yhtä kiekkoa. Näyttää siltä, että heillä on vähän sijainti hukassa. Teurastaja voi yrittää muistella, että mihin se tuli. Ja oman muistini mukaan se olisi. Olisiko siinä jossakin minun mielestä? Se meni aika pitkälle. Ja sieltä löytyy viimeinen kiekko. Ja Matti jälleen teille ottaa nämä putit sieltä ja teurastaja lähtee jolkkasemaan kohti väylän 14. Korjaa.
I've seen some winters in your past, but that's alright. Cause sweet July is everything you need to set you right. With eyes like those, you'll never be alone for very long. So keep your head up and remember, say it out. Aitoa oikeata metsäpilliväylää. Väylän oikealla puolella koko matkan on OB. Eli se mitä pelaajat haluavat välttää on se, että kiekko lentäisi puuosumasta kikkasis OB:lle. Eli mieluummin vaikka tuonne vasemmalla, niin kuin tässä ensimmäisessä heitossa nähtiin. Eli OB pitää välttää. Väylällä ei ole pituutta kuitenkaan. On backhand heittäjälle ihan niin kuin suora heitto ainoastaan. Ei haittaa, vaikka lopussa tulee pieni feidi, jopa hyvä asia. Täällä on nopea greeni täällä metsän keskellä. Maa on kulunut tuosta aika paljon jo ja skippejä voi olla odotettavissa. Kaksi ensimmäistä heittoa nähdään, että selkeästi varotaan tuota oikean puolen OB:ta siinä. Tässä edellinen heitto päätyy kuitenkin tuohon kakkosrinkiin ja siitä pääsee jo vähän puttia yrittämään. Onnekkaasti menee puitten läpi se heitto. Ja sitten siellä mallataan seuraavaa backhand, oikean käden backhand-heittoa. Oulun frisbee-seuran Leevi Mylly sieltä heittää keskeltä väylää. Flippaako pikkusen liikaa kiekko, mutta onnekkaasti osuu siihen puuhun siten, että tulee tuohon keskelle väylää tämä kikki ja se on kakkosringissä ja siitä pääsee jo yrittämään sitten birdiä. Seuraava sieltä lähtee, on nyt on liian leveä ja se päätyy näihin alun puihin. Onneksi ei kikkaa OB:lle vai kikkaa inboundsiin. Tuolta on kyllä vaan haastava jatkaa ja tämä par kolmonen tulee tosi vaikeaksi noilta paikoilta. Paarin saaminen tähän on jo työlästä, jos joutuu kaukaa tuolta keskeltä koivikkoa lähteä korille päin. Ja sitten nähdään vasuurin avaus. Flippaako tarpeeksi? Kyllä flippaa. Tulee hyvin koria kohti, mutta ottaa puuosuman siitä OB:lle ja ottaa OB:lla toisen puuosuman. Mielestäni kiekko kuitenkin kimpoaa sieltä inboundsiin, mutta jälleen kerran jää ryhmän tehtäväksi tuomita tämä heitto. Käydäänpä kurkkaamassa kameran kanssa, jos nähtäisi se kiekko tässä, että onko se IB vai OB. Kiekko ei tartu teurastajan silmiin. Ainakaan aivan heti. Otetaanpa zoomit pois päältä. Kyllä se inboundsiin päätyy, eli siinä oli onnea. Onni onnettomuudessa, näin voidaan sanoa. Ja sieltä lähdetään koivikon keskeltä hakemaan kämmen linjaa ja semmoinen sieltä totisesti myös löytyy. Oikeastaan ainoa linja, mikä sieltä voi olla heittää korille. Onko liian tiukka? Siitä voisin sanoa, että oli aivan liian tiukka, mutta onnekas puuosuma sieltä ja päätyy tuohon pikkusen kakkosringin ulkopuolelle ja siitä nyt pystyy vielä sen pokin ottamaan nöyrästi. Mutta paariin vaatisi kyllä unelmaputtia jo. Ja seuraava kämmenheitto mielestäni myös ehkä hieman liian tiukka ja päätyy tähän nippanappa kakkosrinkiin, mutta keskelle väylää. Joten siitä on jo, siinäkin on boki aika lähellä kortissa, näin voitaisiin sanoa, mutta toki sinnekin pääsee ilman esteitä yrittämään nyt sitä heittoa. Matti, nosta mulle kättä, jos olet sitä mieltä, että voisin lähteä painamaan jo tuonne seuraavan väylän korille. Ei vielä, lupaa ei tullut, työt jatkuvat vielä tässä. Sieltä hieno lähäri tulee siihen ihan nostolle, no problem. Ja se on semmoinen lähäri, että siitä joudutaan tyytymään kyllä sitten bokiin. Ja sieltä tulee myös toinen bokilähäri tähän. Parheitto ja bokia korttiin, näin voitais sanoa. Ja sitten on Leevin koitto tuosta selkeästi kakkosringistä. Tärkeä putti.
Mutta siinä lähdetään varmistamaan sitä baaria, koska Leivi varmaan huomaa laskee, että kaverit ottaa siellä bokia-kortin, niin tähän täytyy olla baarikin hyvää tulos tällä kertaa. Ja sieltä puitten takaa ahas rako, mutta mahdollista on saada se birdi tuosta. Sienestä se jää kiinni. Täällä otetaan pientä vapautusta sääntöjen mukaan, koska kiekko on niin lähellä OP-rajaa. Ja sieltä sitten päästään heittämään sitä birdie putti, taitaa olla sen aivan väärässä. Hivenen menee kiekko ohi tuosta laitteesta ja baari joutuu tyytymään siinä. Ja siellä aletaan sitten siivota tämän väylän heittoja tuonne koriin. Ja teurastaja lähtee jälleen käppäilemään kohti seuraavaa koria sitten. Se väylä osoittautui haastavaksi tälle Junior Tourin alle 19-vuotiaiden sarjan kärkiryhmälle finaalikierroksella. Pöydejä ei nähty. Sekä bokia-kortteihin. Ja ryhmä siirtyykin sitten jo väylälle numero 15. Ja voidaan todeta, että tässä alkaa pian väylät loppua kesken. Ja sieltä birdit otti Valde, Pyry sekä Leevi. Ja Ilkka otti upealla Dropzone-lähärillä paarin siitä. Ja Miikalle myös paari. Ja näin pelaajat ovat siirtyneet tähän väylälle numero 15. Joka on tämmönen reilu 100 metriä par 3. Ja jos tässä lähdetään taas miettimään tätä väylää oikean käden heittäjän näkökulmasta, niin tarvitsi saada tuommoinen oikea väylä kääntyy tuonne oikealle päin, niin Antsala sieltä pääsee jos jollakin sitten korille. Kämmen voisi olla vaihtoehto, mutta se vaatii aika hyvää ja pitkän kämmenheiton. Antsala sinne ehkä on se helpoin tapa päästä, jos tällä väylällä on helppoa tapaa. Vaatii kyllä erittäin tarkan osuman. Vaarana monesti on se, että heitetään liian tiukasti. Sieltä ensimmäinen heitto tuleekin. Ja on kyllä todella upea. Pikkusen ehkä kakkosringin puolelle, mutta täytyy sanoa, että todella upea suorite. Koitetaanpa saadaan nuo kuvauksia myös, mutta se on varmaa, että se, te näette todella hyvin, kun Matti on siellä kuvaamassa. Siinä on kuvaaja, joka osaa hommansa. Leivi heittää mielestäni pikkusen liian tiukan, on korkea, mutta tarttuu tänne oksiin. Ja jää korista 35 tai jopa. Ja sitten nähdään, miten tämä heitetään vasemmalla kädellä. Hysse flippiä haetaan ja näyttää todella upealta. Korin vierestä ottaa skipin, mutta onneksi osuu puuhun ja jää siihen arviolta noin 3 metriin tuo kiekko. Oli kyllä hieno heitto sieltä. Siinä oli todellinen taidon näyte, että miten tämä vasuurilla suoritetaan.
Ja nyt tulee korkea antsaa sieltä. Hitaampi kiekko, pitää hyvin linja ja melkeinpä holaari voidaan sanoa. Päätyy tosta vähän korista pitkäksi siihen ykkösrinkiin. Ei mikään helppo puttipaikka. Sen verran on kasvustoa siinä edessä. Ja sitten seuraava heitto näyttää hyvin samanlaiselta. On pikkusen leveämpi linja nyt. Ja päätyy tähän keskelle väylää. No, väylän reunaan. Reilu 20 metriä korille. Helppo paari siitä voitais näin sanoa. Kämmenneppi korille ja that's it. Ja näin on saatu tämän väylän 15 avauksia suoritettua ja täytyy sanoa, että kelpa avauksia siinä oli. Siellä on, olisiko kolme pelaajaa ihan selkeällä birdie-putti paikalla. Toki ei kaikilla ihan helppoja paikkoja ja pari pelaajaa joutuu täältä vähän kauempaa sitten vielä lähestymään sitä koria. Tässä välissä on hyvä muistuttaa, että jos olet katsomassa tätä live-urheilu kanavan lähetystä Oulun Junior Tourilta, niin muista tilata kanava. Teurastaja suosittelee live-urheilua kanavaa ja teurastaja ja live-urheilua tulevat varmasti jatkossa tekemään näitä yhteistuotantoja ja sitä kautta koko Friba-kansalle maksuttomia frisbee-golf-lähetyksiä, live-lähetyksiä. Urheilu on parasta livenä. Ja Leevi Myllyn lähäri on sieltä tulossa seuraavaksi. Leevi ottaa jälleen kerran askelputin. Heiton muoto näyttää upealta ja aivan korin vierestä se päätyy tähän 4 metriin. Siitä voidaan sanoa, että helppoa paaria. Ja sitten sieltä tulee kämmen lähäriä, kuten ounastelinkin tuossa aikaisemmin väylän reunalta ja on hyvän muotona ja melkeinpä siihen Leevin kiekon päälle päätyy se Jone. Upea heitto. Hieno putti. Se oli varma. Niin sanottu solidi putti. Ja kyllä. Ei näyttänyt tuottavan sekään vaikeuksia. Sieltä varmaan paaria korttiin. Ja näin nähdään myös tämän upean vasurikäden avauksen jälkeen. Toivottavasti upea birdie siitä. Kyllä. Varmaakin varmempi. Ja Leevi pelaa sieltä myös korttiin varman paari. Ja sitten lähdetään kohti väylää numero 16, joka on pituudelta suurin piirtein saman pituinen kuin tämä väylä 15. Nyt lähdetään täysin vastakkaiseen suuntaan. Ja kun tällä väylällä numero 15 tarvii heittää antsaa, niin oikean käden heittäjä haluaisi heittää tässä sitten semmoista hieman hyssessä menevää linjaa. Paras heitto tähän voi olla heittää semmoisella hieman alivakaalla kiekolla, jolloin pääsee alun mutkasta hysseä heittämällä ohi, jonka jälkeen kiekko suoristaa itsensä ja liitää korille. Eli tämä on se väylän muoto. Eli alussa on se mutka ja sen jälkeen suoraan. Lisäksi tässä voi heittää selkeän hyssenkin myös, tuossa on tilaa myös tuolla
väylän oikealla puolella, mutta jotta pääsee sinne väylän oikealle puolelle, niin siinä on muutamia puita vähän esteenä ja sitä kautta ne voi tuottaa ikäviä puuosumia. Mutta uskon, että vasuurille tämä on selkeästi vaikea väylä. Se on ihan selvä homma. Mutta sitten oikean käden heittäjistä uskoisin, että nähdään niitä hysseflippejä. Ja lisäksi tullaan ehkä näkemään niitä leveämpiä hyssejä sitten myös. Ja siellä onkin ensimmäinen heittäjä jo valmiina suoriutumaan. Ja tullaan keskeltä väylää hysseflippinä, mutta tulee, oli liian tiukka ja päätyi tuonne puuosuman jälkeen tuonne väylän vasempaan reunaan. Toki päätyi semmoiseen paikkaan, että sieltä on ihan hyvä linja heittää tänne korille, no problem, mutta paaria parempaa sieltä ei ole luvassa kortti, se on varma. Ja nyt nähdään se vasuurin suorite tälle väylälle, se on teknistä, se on vaikeaa, sen voin sanoa. Upeasti se lähtee tulemaan ja ehkä jopa onnekkaasti nuo puunoksat sitä hieman jarruttaa. Näytti siltä, että se on menossa pitkälle. Tuolla väylän takana on OB. Pitkäksi ei saa heittää. Puttia tuosta jäi kakkosringin putti, mutta edelleen mitään siinä ei ole edessä. Jotenka aivan tehtävissä oleva birdie. Ja oikean käden hysseflippiä seuraavaksi luvassa. Tulee tänne ihan teurastajan pään päältä ja päätyy tänne nippanappa ykkösrinkiin, sanottais näin. Onnekkaasti navigoi se kiekko hieman tuosta lehvästön ja puitten läpikin. Mutta frisbeegolfissa tarvitaan myös sitä onnea. Välillä se on hyvää onnea ja välillä se on sitä huonoa onnea. Eli välillä tulee niitä hyviä kikkejä ja välillä sitten vähän huonompia. Ja sitten nähdään seuraava hysseflippi, joka mielestäni flippaa vähän liikaa ja osuu tuonne väyläpuuhun. Mutta päätyy kuitenkin tänne kakkosrinkiin. Elikkä tästä kun pyöräytetään ympäri, niin teurastaja on suurin piirtein kiekon ja korin puolessa välissä. Olen tässä ihan kymppiringin reunalla kuvaamassa näitä heittoja. Ja seuraava heitto on aivan liian leveä. En tiedä haetteko siinä nyt sitä hysselinjaa sitten, mutta se napsahtaa kans koivuun ja jää tuonne väylälle vielä pitkä matka sieltä korille, varmasti 60 metriä, ellei jopa 70kin. Mutta sieltä se peli jatkuu, mihin se kiekko päätyy. Paitsi jos se päätyy OP:lle, niin silloin saattaa olla jatkopaikkana droppari. Siellä vähän varmaan etsiskellään kiekkoa, niitä kiekkoja, mitkä meni selkeästi väylän ulkopuolelle. Mutta ensimmäinen kiekko on siitä väylältä jo löytynyt ja kämmen lähäriä sieltä haetaan. Selkeä aukko sieltä löytyy ja zoneilla lähestytään ja tulee hyvin tähän 5 metriin, ei mitään ongelmaa. Pikkusen ehkä nuoleskellen noita koivuja, mutta lopputulos ratkaisee ja läheltä ei lasketa. Läheltä saa mennä. Ja sitten seuraava kämmenlähäri sieltä aavistuksen enemmän mörrin puolelta, mutta hyvin saa peliasennon siihen väylän puolelle. On vähän tiukempi tämä kämmen, mutta päätyy siihen kans noin 6 metriin. Siitä on hyvä lähteä suorittamaan puttia sitten. Ja sitten tullaan etsimään tänne lähemmäs koria näitä 3 viimeistä heittoa. Ja sieltä ne taitavatkin aika lailla näppärästi jo löytyä. Siirretään vähän kameraa tuonne. Näin.
puttaamassa on Oulun frisbeeseuran Leevi Mylly. Ja en tiedä, jättikö tarkoituksella vähän ujoksi, että oliko ihan lay-up, että onko peli nyt sillä tavalla selvää, että tässä ei enää haluta tehdä mitään virheitä, että riittää se SM-kisapaikkakin, mitä tänne on tultu hakemaan. Huolellinen keskittyminen siihen kakkosringin puttiin. Ja yläpanta kajahtaa tällä kertaa. Ja sieltä sentteriin. Eikä liian korkealle, vaan sopivalle korkeudelle kiekko jää koriin. Pöydä ja kortti. Ja siitä paaria. Ja paari putti myös siitä. Eli tällä välillä nähtiin yksi birdie ja neljä paaria. Ja tästä onkin sitten hieman pidempi siirtymäruhun väylälle numero 16. Ja siellä on haasteena se, että jos heittää liian leveän, niin se voi päätyä tuonne ojaan. Koitetaan hakea tältä taas hyvää kätskämipaikkaa. Se voisi olla tässä. Pitää aina sekin katsoa nämä kamerapaikat myös vähän sillä, ettei ole kovin paljon tuota lehvästöä siinä meidän välillä, koska se tehokkaasti blokkaa tätä HDMI-lähettimen signaalia. Toki me halutaan, että teille tulee sekä ääni että kuvaa sinne riittävän tehokkaasti läpi ja riittävän hyvällä kuvan laadulla. Toivottavasti myös audio on tänään ollut hyvä. Tuossa ensimmäisten väylien aikana sitä vähän säädettiin ja vaihdettiin vähän setupia ja vähän johtoja ja vaikka mitä siihen. Ja lopulta laitettiin siihen oma langaton Roden mikrofoni. Mutta näin lähdetään katsomaan ensimmäistä heittoa. Teurastaja on tässä vaaran vyöhykkeellä ja täytyy olla nyt hereillä, että ei tule kiekkoa nekkuun. On liian tiukka, näin voidaan sanoa. Toivottavasti ei päädy kuitenkaan OB:lle. Ei, kyllä se päätyy siihen kolmanneksi viimeisen puun taakse siitä pikku kämmennepillä tai jollain vastaavalla korinalla ja paaria korttiin. Muuta ei ole luvassa siitä.
Katsotaan saako seuraava heittäjä riittävästi antsakulmaa omaan kiekkoonsa. Nyt sitä takaa tulee pyöräilijä ja heittäjät joutuvat hieman odottelemaan, että tämä pyöräilijä pääsee ohi ja jatkamaan matkaansa läpi tämän Hiirosen puiston. Ja näin, täällä on jälleen väylällä turvallista heittää. Eli lyhyehkö par kolmonen kyseessä. Se kiekko tulee hyvin teurastajaa kohti ja päätyy tänne upeasti 2 metriin. Kylläpä oli hieno heitto, täytyy sanoa. Todella hieno. Harmikseni täytyy sanoa, että tässä kierroksen aikana en näitä pelaajien nimiä en oppinut ulkoa, koska tuossa Metriksessä, kun olen seurannut tuloksia, niin ne nimet pysyvät siinä samassa järjestyksessä. Ja Vasuurin heitto nähtiin, tulee tänne selkeästi kakkosrinkiin. Ei lähtenyt heittämään tuolta OB:n päältä terävärimmisellä kiekolla, vaan midarilla näytti hakevan tuosta vähän erilaista linjaa ja ilmeisesti tyytyi tähän tulokseen, että saa paarin tältä väylältä, tiedä häntä. Mutta sitten nähdään seuraava oikean käden backhand heitto. Pikku antsassa pitäisi vakaa kiekko tähän heittää, niin suorana ja sitten se myös palauttaisi tänne korille. Siinä on reilusti antsa, mutta onko liikaa runtua? No, kiertää ykkösrinkiin toki pikkusen tämän koivun taakse, jos näin voitaisiin sanoa. Mutta hyvä puttipaikka. Vähän lehvästöä on siinä ehkä tiellä. Ja seuraava kiekko tulee myös leveänä, oliko liikaa antsaa. Tämä on vähän haastavampi paikka sitten, jos päädyt tähän kakkosrinkiin. No, ei siinä niin paljon sitä haastetta ole sentään, mutta vähän kauas ei korista, oliko pikkusen liian alivakkaa kiekko tai muuta vastaavaa. Tässä saattoi olla myös pientä vastatuulta. Mutta tämä viimeinen avaus on tässä tavallaan tekemättömässä paikassa, koska kiekon ja korin välillä on tuota koivupuu, jonka oksat on niin matalalla, että tästä on tosi vaikea saada tuonne korille asti putattua sillä varmuudella, että tuut tuohon laitteeseen, koska tästä kulmasta katsottuna laitteen takana on myös OB. Tullaan näkemään siis layuppia tästä ihan varmasti. Sitten siellä jo seuraava pelaaja miettiikin, että miten tuolta pusikon takaa pääsisi korille. Kyllä se vajaaksi valitettavasti jää. Siihen jää nyt paari vielä tekemistä. Sitten askel puttia seuraavaksi. Vasemman käden suorite. Ja selkä leijappi myös siellä, koska oli tiedossa, että tuolla korin takana myös tuosta heittokulmasta katsottuna on se OB. Ja sieltä myös layuppia, kuten ennakoin. Tuossa oli niin matalalla tupuu lehvästä ja takana OP, ettei siinä paljon muuta jäänyt vaihtoehdoksi. Ja sieltä par putti valitettavasti laitteen yläosasta pitkäksi. Toivottavasti jäi kuitenkin inboundsiin. Näyttää siltä, että olisi mennyt OP:lle tai sitten pelata merkkaista itsellensä vapautusta. Ja Leevi puttaa sieltä birdien korttiin. Ja sieltä vielä siivotaan väylä tyhjäksi ja siirrytään kohti viimeistä väylää.
joka on tuommoinen hieman reilu 100-metrinen väylä. Väylän heti alkupäässä on mando, joka täytyy kiertää oikealta, korjaa vasemmalta. Ja oikean käden heittäjälle backhandilla tarvitsisi heittää ylikääntävä tai antsa. Ja se noin hieman reilu 100-metrinen. Ja vaihtoehtona olisi myös kämmen heitto, mutta heiton muoto on ehkä haastavampi sillä väylällä. Tämä on selkeä oikean käden backhand anhaiser heittoväylä. Vasemman käden heitto on linjana haastavampi. Mutta nyt me nähdään, että miten se suoritetaan myös vasemmalla kädellä. Ja tilanteet. Katsotaanpas mikä täällä on tilanne tällä hetkellä. Ennen tuota 17 väylää, mikä vasta nähtiin, niin tilanne oli se, että siellä on tuloksessa miinus 19 on Valde. Kokonaistuloksessa tämä kierros väylälle 16 mennessä 9 alle, joka on erinomainen tulos. Sitten siellä on tuloksella 17 alle Pyry on heittänyt tänään tuon 16 ensimmäistä väylää 7 alle. Ja nyt saatiin tuon toiseksi viimeisenkin väylän tulokset, joten kerrataanpa vielä, että 18 alle kokonaistulos, että kierrostulos 8 alle Pyry Kilpiläinen johtaa. Samalla tuloksella 18 alle kierrostulos 18 alle Valde. 16 alle siellä on Leevi. Ja sitten 14 alle on Ilkka sekä Miikka. Ja sieltä lähtee avausheitto. Päätyy todella upeasti tänne ykkösrinkiin. Tää tuommoinen 5 metrin putti. Kyllä nämä on pelimiehiä, se täytyy sanoa. Todella hienoa tekemistä. Paljon hienompaa tekemistä kuin teurastajalla tämä zoomailu täällä. Sitten lähtee Leevin heitto sieltä. Hyvät keskittymiset ja sitten suoritetaan. Matalana lähtee, onko liian matala. Päätyy sinne pikkusen ykkösringin ulkopuolelle, sanoisin. Kiekko ei ilmeisesti tarpeeksi kerkeä flipata tuolla matkalla. Ja sitten nähdään sen vasemman käden suorite. Ja on siinä ringin reunalla. Ja sieltä myös rinkiin. Pitkä putti jää, tai tuommoinen joku 8-9 metriä. Mutta hieno avaus, pinhoi. Ja nyt tulee alivakaalla kiekolla hysseflippiä. On riittävästi suuntaa koria kohti. Ja menee sitä ihan korin vierestä pikkusen pitkäksi ykkösringin reunalle. Loistavia heittoja tällä tähän päätösväylälle myös tältä kärkikortilta. Ja tässä vaiheessa on ehkä ihan mielenkiintoista käydä vilkaisemassa kaikkien ryhmien tulokset, jotta nähdään, että ketkä 5 pelaajaa sieltä ovat tällä hetkellä kampeamassa läpi. Kyllä siellä nousua on nähty myös muista korteista selkeästi. Eli siellä on nyt tällä hetkellä ennen tätä viimeistä väylää tilanne se, että 18 alle tuloksella ennen viimeistä väylää on Pyry Kilpeläinen sekä Valdemar Widgren menossa, eli Valde menossa SM-kisoihin. Lisäksi Joona Hirvinen on noussut sijalle 2, 17 alle kokonaistuloksella kierrostulos. 9 alle tällä hetkellä yksi väylä pelaamatta Leevi Mylly, Eevin Lampela jakavat 4. sijaan.
16 alle tuloksella, kokonaistuloksella, ja Leevin kierrostulos on ollut 7 alle, ja Eevin Lampela on paukuttanut 11 alle. Hurjaa tulosta, ja hänelläkin yksi väylä vielä pelaamatta. Ja kun otetaan huomioon, että 5 parasta tasatuloksella pääsee jatkoon, niin tässä olisi ne 5 jatkoon menijää. Siellä on 2 heiton eroa vielä sitten seuraavan kokonaistuloksessa. Leevillä tärkeähkö putti. Tämä on ehkä kestää jopa missata. Ja silti on SM-kisapaikka taskussa. No, se riippuu vähän miten muutkin pelaa. Joo. Kyllä sen kesti missata. Tästä Leeville on tulossa tulos 15 alle. Ja sillä pitäisi tarttua SM-kisapaikka. Ja olipa lähellä, mutta putti ei ole riittävän hyvä, jos se ei jää koriin. Kuumottaa nämä viimeiset putit selkeästi. Siellä on tuloskorttia katsottu varmaan ja ollaan tietoisia tilanteesta, että miten pitäisi suoriutua. Ja sekin putti oli jo sisällä, mutta jotenkin se pääsee sieltä vielä uimaan ulos. Ei se huonolta näyttänyt ollenkaan. Hyvältä putilta näytti, mutta niin se vain luikerteli ulos. En tiedä, onko Hierosessakin ketjut jo vähän väsynyt vuosien varrella. Ja päästää näitä teräviä putteja paremmin ketjujen läpi tiedä häntä. No, se oli solidi. Se oli todella solidi. Ja nyt siellä on jäljellä nämä nostot ja voidaan todeta, että tässä vaiheessa käyhän painamassa sitä tilaa-nappia sieltä YouTubesta ja saat tilattua live-urheilua kanavan itsellesi, etkä missaa mitään. Tänä kesänä on tulossa vielä live-urheilua kanavalta paljon hyvää frisbee-golf-kontenttia ja suorana lähetyksenä. Mainittakoon muun muassa tulevat mastereiden SM-kisat täällä Oulussa. Arvelisin, että siellä tullaan näkemään teurastajan kanavan sekä live-urheilua kanavan yhteistyötä. Tämä on mukava tehdä tällä kahdella kameralla, niin saadaan siltä heittoja ja kätsikämiä ja kaikkia mahdollista kuvaan yhtä aikaa. Ja nyt siellä pelaajat vielä laskevat ja merkkaavat viimeiset tuloksensa. Täällä on tulokset merkattu sekä Disc Golf Metrics-tulosjärjestelmään että PDGA Scorecardia on lisäksi merkattu. Eli on kaksinkertainen sähköinen kirjanpito ollut. Ja nyt siellä jännitetään varmastikin niitä lopputuloksia myös muiden ryhmien osalta sitten. SM-kisapaikoista on ollut kovaa. Tänne on päivittynyt mulle tulokset sillä tavalla, että tässä meidän ryhmässä tänään pelannut Pyry Kilpeläinen voittaa tämän koko kilpailun. Tänään hän pelasi hienon tuloksen 9 alle ja kokonaistulos on 19 alle. Valde, eli Valdemar Widgren, ottaa kakkossijan 18 alle. Thank you.
saa sitten yhteyttä. Ei ole yhtään, mutta toisaalta. Ei se ole yhtään. Nyt täältä ääni. No niin, eli tuosta yhdestä paikalle. Kuuluuko nyt? Kuuluu. No niin, siinä oli taas meillä loppu akku yhdestä langattomasta mikrofonilähettimestä, niin loppu myös äänet, mutta kerrataanpas täältä vielä. Elikkä tänään suoriutui koko kilpailun parhaaksi Pyry Kilpeläinen kokonaistuloksella 9 alle, kierrostulos 9 alle tässä finaalissa. Valdemar Widgren, eli Valde 18 alle, tänään kierrostulos 8 alle, hän suoriutui kakkoseksi. Joonas Hirvinen nousi upeasti kolmannelle sijalle, kokonaistulos 17 alle, tänään hieno tulos 9 alle kierroksella, tällä finaalikierroksella. Ja Leevi Mylly sekä Emil Lampela ottivat jaetun neljännen sijaan tuloksella 16 alle. Leevi Mylly pelasi tänään 7 alle ja Emil Lampela pelasi upeasti 11 alle. Ja kun jaetaan viidelle parhaalle SM-kisapaikka, niin mielestäni tässä olivat ne viisi henkilöä tästä alle 19-vuotiaiden sarjasta. Voidaan vielä todeta, että juniorit alle 15-vuotiaat, siellä on vielä pari väylää jäljellä, eli SM-kisapaikkoja siellä ei ole vielä jaettu loppuun asti näiden osalta. Mutta todeta, että siellä kisaa johtaa Mikael Hautala kokonaistuloksella 9 alle, kakkosena Aapo Paloniemi 8 alle, Luka Salonen 7 alle. Näkyykö tää sun kanava tästä? Se näkyy live-urheilua kanava. Okei. Okay. Mitäs löytyy ihan kun kirjoittaa live-urheilua? Täällä kävi keräs pelaaja kysymästä, näkyykö tämä teurastajan kanavalta, mutta tänään ei näy teurastajan kanavalta, vaan näkyy live-urheilua kanavalta tämä lähetys. Ja muistakaa käydä tilaamassa tämä live-urheilua kanava. Saatte jatkossakin suoria lähetyksiä frisbeegolfista. Ja palataan vielä sinne juniorit alle 15 tuloksiin. Elikkä Luka Salonen oli kolmantena tällä hetkellä kokonaistuloksella 7 alle. Ja jaetulla kolmannella siellä myös Martin Eerola 7 alle. Ja viidentenä tällä hetkellä Arttu Ranua 6 alle tuloksella. Ja siellä on vielä pelaamatta yhtä tai kahta väylää näillä pelaajilla, että tulokset tarkentuvat tuossa lähemmän 15-20 minuutin aikana sen alle 15-vuotiaiden sarjan osalta. Ja täällä on kyllä ollut upea kisapäivä tänään täällä Oulun Hiirosessa. Lämpöä riittää yli 20 astetta. Tuuli on ollut mieto tuommoinen joku 2-4 metriä sekunnissa enintään. Ja metsässä oli kyllä sääskiä sen verran, että piti teurastaa kyllä ottaa huppu päähän. Ja tuntuu nilkoissa siltä, että joku saattoi päästä sieltä vähän nimeämään sukkien läpi. No, olipa ruokittua Hiirosen sääskiä sitten. Ja tosiaan, sarjassa alle, henkilöt alle. Kaiken sukupuoliset. Niin tosiaan voidaan kerrata ne SM-kisapaikat ja tänä viikonloppuna täällä Junior Tourilla menestyneet pelaajat. Siellähän on tosiaan tänään kaksi kierrosta pelattu ja kokonaistuloksessa alle 19-vuotiaiden sarjan vei Pyry Kilpeläinen tuloksella 19 alle ja Valde, eli Valdemar Widgren oli kakkonen 18 alle tuloksella. Joona Hirvinen nousi kakkoskortista kolmanneksi tuloksella 17 alle. Oulun frisbee-seuran Leevi Mylly tuloksella 16 alle oli jaetulla neljännellä sijalla
Emil Lampelan kanssa, joka pelasi tänään huippukierroksen 11 alle. Tuo 11 alle taitaa olla koko tämän päivän hot roundi, koska mielestäni ensimmäisellä kierroksella paras tulos oli 10 alle. Ensimmäisellä kierroksella nähtiin myös 3 hole in onea tässä Hiirosen ykkösväylällä. Ja täällä Hiirosessahan pelattiin kiinteä leiska täysin upouusilta tiipaikoilta, jotka Oulun frisbee-seuran talkoolaiset ovat tässä alkukesän aikana talkoilleen. Tänne on rakennettu 14 kappaletta uusia maatiitä sekä 4 korotettua tiitä. Aivan mielettömän iso kiitos siitä Oulun frisbee-seuralle ja talkoolaisille. Nämä tiipaikat palvelevat kaikkia Oulun seudun heittäjiä ja myös muualta tänne Hiiroseen tulevia heittäjiä. Hirnen oli tänään hyvässä kunnossa kaiken kaikkiaan. Heinä oli juuri sopivan pitkä sillä tavalla, että ei tullut pitkiä skippejä, vaan kiekot pysähtyivät kutakuinkin sinne paikkoihin, mihin ne heitettiinkin. Ja näin täällä. Odotetaanko me Matti vielä palkintojen jakoa? Kuvataanko me sitä? Ihan miten vaan. Matti sanoi, että me voitaisiin kuvata täällä ehkä vielä palkintojen jakoa. Täällä on toki vielä alle 15-vuotiaiden sarja on vielä meneillänsä. Tänään tosi yhtä ja kahta väylää. Taitaa olla nyt enemmänkin yhtä väylää, kohan tässä okei, ei meillä pakko ole. Ei meillä pakko mitään muuta kuin maksaa veroja ja kuolla. Yksi väylä on pelaamatta about kaikilla ryhmillä alle 15-vuotiaiden sarjassa. Tässä kenties vielä odotellaan ja kenties vielä kuvataan palkintojen jakoakin. Mikäpä sen mukavampaa kuin näyttää kameroille ja sinne kotikatsomoon kisassa menestyneet ja SM-kisapaikan saalistaneet. Ja tänä kesänähän täältä on luvassa vielä täältä live-urheilua kanavalta frisbee-golfia muun muassa. Oulussa pelataan mastereiden SM-kisat Pikkaralan radalla. Tuossa onkohan ne 2 vai 3 viikon kuluttua kuitenkin tänä kesänä. Ja sieltä on sitten luvassa live-lähetyksiä. Ja kannattaa siis tilata tämä live-urheilua kanava ehdottomasti. Ja live-urheilua kanavalla on totuttu näkemään live-lähetyksiä muun muassa Kärkkärin Openista, on ollut Nokia Openia ja vaikka mistä päin Suomea. Mutta yleisemmin ehkä täältä Oulun seudulta näistä hienoista upeista tapahtumista tulee suoria lähetyksiä live-urheilua kanavalle. Ja tänä päivänä teurastajalla oli kunnia tehdä yhteistyötä live-urheilua kanavan kanssa ja päästiin tekemään 2 kameran live-tuotantoa ja saatiin siitä teille kotikatsomoon paljon hienoja suoritteita kuvattua ja näytettyä. Tämä on mukavaa hommaa varsinkin tämmöisessä hyvässä kelissä, niin mikäpäs täällä on kuvata nuorten tulevaisuuden tähtien heittoja. Oulun frisbee-seura on onnistunut jälleen kerran järjestämään tänne upean tapahtumaan ja pelaajia on otettu huomioon juuri sillä tavalla, että kun oli tiedossa, että täällä pelataan junior touri, niin haluttiin laittaa ratakuntoon sillä tavalla, että täällä on kaikki tiipaikat tosiaan uusittu. Ja siinähän on ollut yhteistyössä mukana myös Oulun kaupunki, joka on tarjonnut jonkun verran puutavaraa sekä muuta tavaraa tänne maastoon, kuten sepeliä ja sun muuta. Ja suurena apuna on ollut myös Pikkaralan frisbee-osuuskunta, jonka kautta on saatu näitä mattoja hommattua tänne muun muassa. Tai sanotaan näin, että siellä on tullut noin 5000 euron avustus ymmärtääkseni tätä radan parannustöitä varten, ja se on merkittävä avustus. Kiitoksia tästä Pikkaralan frisbee-osuuskunnalle sekä Oulun kaupungille ja Oulun frisbee-seuralle. Nyt täällä Hiirosessa on taas mukavampi harrastaa frisbee-golfia, kun ei tarvitse pelätä loukkaantuvansa tuossa heittopaikoilla, vaan tänne on tehty todellakin joka väylälle uudet tiipaikat. Turfit on laitettu, eli tekonurmi, 14 maanvarasta tiitä ja 4 sitten tämmöistä korotettua tiipaikkaa. Täällä junioreilla kovasti riittää juttua vielä ja odotellaan vähän palkintojen jakoja ja odotellaan vielä tämän alle 15-vuotiaiden sarjan päättymistä.
Ja nyt katsotaanpa vielä Disc Golf Metricsistä. Nyt näyttää, että siellä on viimeisiä väyliä, pelataan vielä tuolla alle 15-vuotiaiden sarjassa ja saadaan sekin pelattua sitten loppuun. Ja sitä kautta päästään palkintojen jakoon ja pelaajat pääsevät kotimatkalle. Ja ne, ketkä onnistuivat tänään anastamaan SM-kisapaikan, niin he lähtevät valmistautumaan niihin SM-kisoihin. Ja karsintoja on vielä ymmärtääkseni jäljellä. Yhteensähän Suomessa tänä vuonna SFL:n Junior Tourilla pelataan 6 osakilpailua, joka yksi oli täällä pohjoisessa Oulussa. Ja se on hienoa, että junioreille on nyt järjestynyt oma touri. Ja näin on käynyt myös, että Mastersilla on myös oma touri. Ja sitten on Pro Tour erikseen, jossa pelaa avoin sarja ja naisten sarja, eli MPO ja FPO. Eli laji on kasvanut sen verran suureksi, että nämä on eriytetty, nämä eri ikäluokat ja ammattilaiset sitten omakseen. Ja se on hyvä. Aikaisemminhan oli niin, että pelattiin Pro Tourillakin kaikkia sarjoja junnuista sinne ammattilaisiin asti. Ja se tietenkin aiheutti sen, että kisatapahtumaan ei mahtunut niin paljon osallistujia kuin mitä tässä uudessa systeemissä. Tässä vielä hetki odotellaan, että tosiaan alle 15-vuotiaiden sarja saadaan päätökseen, ja tuossa vähän Matin kanssa sovittiin, että sen jälkeen kuvattaisiin vielä palkintojen jako ja sitten pannaan tämä lähetys pakettiin niin sanotusti ja jäädään odottamaan seuraavaa tapahtumaa tältä Oulun seudulta, mitä laitetaan livenä. Nyt kun sulla on siinä aikaa, niin paina sitä tilaa-nappia ja tilaa tämä live-urheilua kanava, niin jatkossakin näet kaikki mielenkiintoiset Frisbeen tapahtumat suorana lähetyksen täältä Oulusta ja vähän muualtakin Suomessa. Seuraava suurimpi tapahtuma tosiaan olisi sitten se Mastersien SM-kisat tuolta täältä Oulun pikkaralasta. Tai ainakin yksi seuraavista, en tiedä onko se seuraava siinä välissäkin. Mahtuu kuvaamaan ja ehtii kuvaamaan vielä monta monitusta tapahtumaa. Ja tämän päivän live-tuotantohan tehtiin yhteistyössä tosiaan Teurastajan kanavan ja Live-urheilua kanavan kanssa. Yhteistyöllä se on mukavaa ja saa ehkä vähän parempaa kontenttia teille. Meillä on täällä 2 kameraa ollut tänään käytössä ja langattomat lähettimet niin äänelle kuin kuvalle. Ja sitä kautta onhan saatu teille sinne toivottavasti hyvää laatusta materiaalia katsottavaksi ja kuunneltavaksikin. Ja tämän lähetyksenä voi katsoa jälkilähetyksenä myöhemmin myös Live-urheilua kanavalta, jos haluaa katsoa. Varsinkin pelaajat varmaan haluavat katsoa omia suoritteitansa ja kenties näyttää tuttaville ja sukulaisillekin, että tuli käytyä Oulussa pelaamassa ja voittamassa kenties SM-kisan paikka. Nyt tänne alkaa selkeästi valumaan näitä alle 15-vuotiaitakin pelaajia ja päästään ne kohta suorittamaan sitten palkintojen jakoa. Siellä on varmasti useampi iloinen naama, ainakin 5 kappaletta, ketkä on sitten saavuttaneet sen tavoitteensa, eli SM-kisapaikan. Ja totta kai täällä on muitakin tavoitteita ollut pelaajilla. Moni haluaa ylittää oman itsensä, saada hyviä suorituksia ja pelata hyvässä seurassa ja niin poispäin. Ja nyt on alle 15-vuotiaiden sarjan tulokset täällä päivittynyt siihen malliin, että ne voi tänne luetella. Eli täällä on voittajaksi selviytynyt tuloksella, yhteistuloksella 10 alle Mikael Hautala. Kakkosena on yhteistuloksella 9 alle Martin Eerola. Ja kolmantena on yhteistuloksella 8 alle Aapo Paloniemi. Ja neljäntenä yhteistuloksella 7 alle Luka Salonen. Ja viidennen sijaan jakaa niinkin monta pelaajaa kuin 5 pelaajaa, eli Sebastian Palojärvi, Arttu Ranua, Jesse Hirvinen, Elmeri Laaksonen sekä Vertti Oikarinen. Heillä on tulos 5 alle. Ja näiden SM-kisojen sääntöjen mukaanhan 5 parasta ja tasaisijat saavat tämän SM-kisapaikan. Eli iloisesti täältä Oulusta SM-kisapaikan saa 9 pelaajaa tästä 15-vuotiaiden sarjasta. Ja mikä sen mukavampaa?
Ja siellä on tänään nähty muun muassa Mikael Hautalalta Iikkiläväylällä numero 4 tässä päätöksellä. Ja kyllä ne pitkälle ja hienosti osaa heittää nämä alle 15-vuotiaat myös. Eli 9 pelaajaa peräti saa alle 15-vuotiaista tämän SM-kisapaikan. Ja alle 19-vuotiaat. Viisi pelaajaa laskujen mukaan. Eli se minimimäärä, mitä jaetaan näitä SM-kisapaikkoja näissä SM-karsinnoissa. Jees. Tämä oli taas hyvää testilähetystä myös live-urheilua ja teurastajan kanavaa ajatellen, että taas testattiin vähän uudenlaisia kombinaatioita ja uudenlaisia vehkeitä ja välineitä ja ehkä siitä opittiin jotain tai sitten ei. Ja jos opittiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että laatu sen kun paranee näissä lähetyksissä, ainakin tekninen laatu. Ja siihenhän tietenkin aina pyritään, että ostetaan uusia laitteita ja härveleitä, ja jotta saataisiin yhä parempaa laatua. Nyt alkaa tilanne lämmetä siihen vaiheeseen, että päästään tuosta sinne palkintojen jakoon. Pitäisikö mä matkaan tai joku mikrofoni tuolle? Mä otan tällä ääntä. Mikaeli on tullut, täällä on allekirjoittaneet tarkistaneet. No kaikkihan toki ei ole allekirjoittanut, koska minulla on kaikki. Palkinnoille päässeet kyllä alle 15-vuotiaiden sarjasta jo tähän kisakeskukseen Oulun Hiiroseen. Okei, kato siis Malinen täytti sen niinku uudestaan, mutta sitten niinku PDG sanoi niinku virkku. Joo, että niinku mun pitäisi täyttää se vielä uudestaan niinku itse. Okay. Koska mä olen niinku kerran pelaajilta varmistetaan, että he allekirjoittavat Metrixissä myös nämä sähköiset tuloksensa ja ovat tarkistaneet ryhmänä oman ryhmänsä tulokset. Ja jos tulosta ei muista allekirjoittaa puolen tunnin sisällä kierroksen päättymisestä, niin siitähän seuraa kahden heiton rangaistus. Eli tämmöisessä tilanteessa, jossa tavallaan kierros on pelattu jo loppuun, niin olisi tärkeää, että myös tulokset on sitten allekirjoitettu, ettei tule viime hetken pettymyksiä. Ja nyt alkaa palkintojen jako. Kaunis tausta ollut. Niin ja poi, saatte tekin ei, istua. Ei istu nytte. Eli aloitellaanpa palkintojen jako näissä SM-karsinta. Ja aika moni täällä on kysynyt, että miten menee karsintapaikat. Nehän menee järjestyksessä niin niille pelaajille, joilla ei vielä ollut paikkaa. Ja tämän illan aikana ilmestyy Metrixiin lista siitä, ketkä nämä pelaajat on. Eli jos on jo pelaaja, jolla on pelaaja tai kisapaikka SM-kisoihin, niin häntä ei lasketa mukaan, vaan se tarjotaan seuraavalle. Holareita heittäneitä pelaajia täällä oli yhteensä 3 kappaletta ensimmäisellä kierroksella. Silloin tuo ykkösväylä oli aika
hyvällä tuulella, eli siellä Veeti Saastamoinen, Rasmus Lampela ja Jesse Hirvinen on heittänyt halarit ja heille tulee sitten PG:n sähköinen lahjakortti sähköpostilla. Ja jaetaanpa palkinnot ensimmäiseksi luokasta MJ15, siellä kolmanneksi tuloksella -8 Aapo Paloniemi. Ja katsotaanpa, kun mulla on liikaa, eli noin, ja sitten voidaan oikein nykyään käteellä. Ja sitten tuonne tuon liiton banneri eteen, niin sinne Juho tulee ottaa teistä kuvia. Ja toiseksi tuloksella -9 Martin Eerola. Se oli hyvä reissu, eli semmonen. Onneksi olkoon. Noin päin. Ja sinne vaan kuvaan. Ja MJ15 luokan voittoon, täällä oli tosiaan heiton peli herroilla, niin -10 tulos Mikael Hautala. Siitä semmonen ja onneksi olkoon ja ei muuta kuin sinne kuviin. Se oli MJ15 ja päästetäänpä heijät sinne kuviin ja otetaan me sitten täältä tuota. Seuraavassakin oli tiukkaa ja ilmeisesti tänään oli varsin hyvät tuloskelit näistä tuloksista päätellen. Eli viime kierroksellahan jo tuli 1000 kierroksia. Nyt en ole kattonut, onko kukaan ehtinyt katsoa ratinkeja, tuliko niitä tällä kierroksella. Joka tapauksessa hyviä. -11 oli tämän kierroksen hot round Emil Lampelalla. Ja alle 19-vuotiaissa, eli MJ18, siinä kolmanneksi tuloksella -17, Joona Hirvinen. Siitä onneksi olkoon ja sitten kuviin. Ja toiseksi -18, Valdemar Widgren. Katsotaan, että lukee varmasti oikea luokka, noin, onneksi olkoon. Ja -19 tuloksella voittoon tänään Pyry Kilpeläinen. Se oli tiukka matsi, kyllä täällä jännitti. Hyvä, onneksi olkoon, jäi muuta kuin sinne kuviin vaan. Tämä oli semmoset kisat ja sen kummempia loppusanoja mulla ei ole. Kiitoksia teille kaikille, kun tulitte tänne ja onneksi meillä oli hyvä sää ja toivottavasti oli mukavaa. Ja täällä on vielä kotimatkalle, ken haluaa, niin jos ei muuta, niin kameramiehille tarjotaan täältä lakritsia. Kiitoksia! Niin. Niin. Lopetetaanko me lähetys tähän? Kyllä me nyt lopetamme tämän lähetyksen. Saako nimmari? Saa nimmari, jos pettää tätä kameraa. Vielä pian kameraa. Kiitoksia. Ton kova. Tarvitaan vielä mihin kohta? Laitat siihen Hirsimäen viereen. Tähän. Vaikka siihen jää. Live-selostuksena suoraan Janne Hirsimäki ja Teurajärvi on sama asia. Näin yhtä isot pohkeet. Kyllä. Ole hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Näihin kuvien tunnelmiin päätämme tältä tämän julkiksen kanssa. Tämä oli ilo ja kunnia saada teurasta ja live-urheilukanavalle. Ja jatketaan tuossa jonkun viikon päästä, eiks vaan? Kyllä. Kiitos, kun katsoit tämänkin videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja. Se on moro. Tässä on noin 30 vuotta Hiirosessa ollut golfpallo.
vähintään 30 vuotta ollut täällä. Niin, tämä on entinen golfkenttä. Näihin kovia tunnelmia on erittäin hyvä lopettaa. I was looking out for you in places far from home. I was keeping up with you and hoping you would know all the people we encountered, darling. They were stepping stones and walking home and wondering if this was everything. Now you finally found a place that you can call your own. It's as if you're new, so sing it out, darling. And when we're waking up so low. Why do you keep it out when it's so easy? And we know we are home. Oh, you've seen some winters in your past. But that's alright, 'cause sweet July is everything you need to set you right. With eyes like those, you'll never be alone for very long. So keep your head up and remember, sing it out, sing it out, darling. And when we're waking up, we're waking up slow.